Tervehdys arvoisat katsojat ja mukavaa tiistai-iltapäivää. Kesä jatkuu, vaikka ei aina uskosko ulkona käy. Aika tuulista ollut tänään toi päivä. Tai semmoisia tuulenpuuskia ollut tänään. Ja tervehdys Kai Mikael on ollut päivälenki pyöräilemässä. Eikö ollut tuulista pyöräillä? Mutta ei kai se ole sitten joka paikassa ilmeisesti tuulista. Paikkakunta kohtaista ilmeisesti tuuli tänään. Mutta joo, siis kyllä sen huomaa, ettei se niin kuin vielä ole oikein se paras kesä, vaikka kesäkuu on vielä. Niin piti se tarkistaa. Ja Vielä muutama päivä pitäisi jaksaa tätä kesäkuuta. No onhan tässä viikko vielä. Ja niin tänään vähän vanhemmille taas jalkapallon pari, koska sehän on tämän kesän suurin juttu minun mielestäni tuo jalkapallo. Ja katsotaan vähän, miten tilanteet on edistynyt. Mutta muuten ei tässä ole oikeastaan mitään kerrottavaa, että noin maailman tapahtumatkin on kaikki pyörinyt jo monta vuotta samalla ladulla, niin ei siihen mitään uutta. Katos, Piiparinenkin on paikalla pitkästä aikaa. Miten Piiparisella on sujunut tämä kesä? Tänään on tullut kyllä tämä varmaan 4. kuppi kahvia tänään, mutta en tiedä, tänään on maistunut kahvi taas. Välillä on semmoisia hetkiä, että se vaan maistuu. Se on edes hyvä vai paha? No, se on eri juttu taas. On sitä tullut juotua kyllä. Juhlamokalla. Mutta joo, tosiaan ei ole mitään niin kuin mulla ainakaan. Mä en ole nyt oikeastaan pahemmin seurannut uutisia, on tullut touhuttua kaikennäköistä muuta, niin en tiedä maailman tapahtumista. Jalkapalloa mä oon seurannut kyllä. Ja sitten mä katsoin tämän Argentiinan pelin ja Messihän epäonnistui rankkaripotkussa ja sitä ei kovin laajasti otsikoitu. Miettikää, jos Ronaldolle kävisi sama, niin voi että se olisi kamala kitinä ja huuto pitkin maailmaa, mutta Messi sai anteeksi. No tekihän se Messi muutaman maalin, mutta kuitenkin. Joo. Kyllä Argentiina saattaa olla aika vahvoilla tämän vuonna, mutta en mä usko kyllä, että se voittaa vielä. Täytyisi nyt toi Espanja, Espanja mä epäilen, että voittaa kyllä maailmanmestaruuden. Saksan peliä täytyy muutama vielä kyllä nähdä. Mutta mun mielestä Norja on kyllä yllättävän hyvin, että onko se Haalandi niin iso tekijä siellä joukkueessa, että se nostaa koko joukkueen henkeä ylöspäin ja Norja niin porskuttaa menemään. Piiparinen sanoi, että alkoholin kotiin toimitus hyväksytty eduskunnasta. Onko semmoinen lakialoite nyt sitten ollut ja hyväksytty? Mä en pidä itse hyvänä asiana kyllä. Päivi Räsänen ei voi enää vaikuttaa. Voi hitto, toi on mun mielestä Piiparinen huono juttu kyllä. Eli kyllä toi alkoholi on semmoinen kuitenkin, että se on hyvä käydä hakemassa tuolta alkoholiliikkeestä, että ei se semmoisille ihmisille ole ongelma, jolle se ei ole ongelma. Mutta sitten jos on tuo alkoholiongelma, niin kyllä tämä kotiin tilaaminen on aika kyseenalainen juttu, että jos joku volttikosku tuo Koskenkorvaa repussa, niin se tulee ovelle, niin jos se tulee ovelle ja kysyykö se paperit ennen kuin se luovuttaa ne Koskenkorvat, tuskin kysyy. Tai papereista en tiedä, ostostilanteessa joutuu ne paperit varmaan näyttää, mutta onko se humalassa se asiakas, että sunnuntaisin Alkot auki. Menikö se tommonenkin läpi vielä? No kyllä on tärkeää sen viinan myyminen. Kyllä niin kuin mä muistan entisajoissa, kun
Viikonloputkin oli kiinni ja alkot oli vain päivän auki ja tiskintäkehät, niin kyllä sitä sai silloin, kun se tarve oli. Ai hahmottanut sanoi, että siinä oli joku, että pitää tilata 24 tuntia etukäteen juomaan, että ainakin näin ehdotettiin. Joo, en tiedä. Mä en ole uutisointi yhtään nyt seurannut. Et Piiparinen nyt pisti semmoisen tarinan tähän, mitä täytyy hetki aikaa sulattaa kyllä. No, seuraava aste sitten tupakat ja nuuskatkin ovelle, ilmeisesti. Näin se käy. Mutta mä itse olen kyllä sitä mieltä, että on erittäin huono uudistus. Kyllä mä oon sitä mieltä, että ne, jotka haluaa sitä alkoa, niin käy sitä sitten hakemassa. Että tämä kotitoimitus tuntuu aika hurjalta kyllä. Ulkomailta tilaaminen sallittu. Niin, se on se hintakilpailu, joo, no. Mites tän nyt mieltäisi? Hahmosen Niikka, eikä se ole hankalaa kipasta lähikaupasta, jos tarvii. No lähikaupastahan ei saa viinaa, sieltä saa vain kaljaa ja siideriä, että siinä on se juttu. Ei se kun viinaa toimitetaan kotiin, mutta saako sieltä Piiparinen tilata absinttia sitten ja 60? Vai onko se vaan mietoja alkoholijuomia? Selitäisi Piiparinen tämä vielä. Et tarkoittaako se kaikkia alkoholijuomia? Mutta sittenhän se vaikuttaa tietysti paljon, jos ulkomailta saa kotiintoimituksen tilata, niin se vaikuttaa kyllä alkohintoihin väkisin. Piipaset, mistä? Lue uutiset. En mä nyt ala mitään uutisia lukemaan tässä hetkessä. Mistä sä oot sen kattonut? Eli saako siellä tilata väkeviä viinoja myöskin Alkosta? Vai tarkoittaako toi nyt Alkosta tilaamista vai maailmalta? En mä tiedä. Runde kysyy, mikä nousu? No tässä on Runde semmoinen nousu tässä odossa, kun mä oon tuossa potkupallosarjassa sijassa 7 tällä hetkellä, niin tänään mä uskon, että Ronaldo tekee maaleja ja mä nousen tuolta ylöspäin. Se on tämän päivän juttu. Jos ei niin Ronaldo saa tänään maaleja, niin mulle käy aika huonosti tuossa potkupallosarjassa tällä hetkellä, että tilanne ei ole hyvä, mutta mä luotan vielä tässä vaiheessa Ronaldoon kuin seinään. Hän on melkein yhtä paljon. Eräs nyt Runde tänään vielä katsotaan, 8 alkaa peli, niin Portugalin peli, mutta mun mielestä Portugalin joukkueenakaan ei ole nyt kovin hyvä, eli tämä on vaikea juttu. Että saa nähdä miten käy. Mutta se oli tuon aloituskuva idea, että siinä ollaan Portugal numero 7 ja tähytään sinne voittajan esittelyyn, mutta pitkä on matka. Katsotaan tällä hetkellä muuten tilanne, mikä siellä on. Joo, ei ole kyse Runde alkoholista, kun mä en käytä alkoholia, niin ei ole semmoista ongelmaa, että tarvitsisi nousta. Mutta täällä niin kuin ykkösen on FOTS 1993 ja pisteitä 169, toisena AC Joulu 166, kolmantena Pallo Bundit 161, neljäntenä Kirkkonummen Hurjat 155, Hollandin Usko on kannattanut Katjalla kyllä. FC Pokosta viidentenä 154, kuudentena Kulmalippu 149 ja seitsemäntenä Rautarunnarit 137. Erittäin hyvin sanottu heti Peesis 135, Eirehti 125, Saksala PK 121, Web-hotellimies 108, 25 Edu 100, Jalkapuujalat 97, Eetu 892, 87, FC Santaholma 87. Siinä on siis jaettu 14 Eetulla ja Korvalla. Ja 16 Top Tuuri Seppo 73 ja viimeisenä Onni L 58 pistettä. Eli tiukkaa on joltain osin. Emil sanoo, että nouseeko Ranska? No, Ranskallahan on hyvä joukkue kanssa ja Mbappe tekee maaleja.
maaleja, niin mutta saa nyt nähdä. Messi on käynyt kyllä omalla tavallaan, no ei voi sanoa Runde, että se on tuuri, on se pelannut hyvin. Pakko se on mun myöntää, vaikka mä en pelaajatyypistä pidäkään, niin pakko se on mun myöntää, että hyvin se on pelannut. Tosin rankkarin se epäonnistui kyllä. Ja aika surkea oli Messin rankkari, että kyllä toi Messilläkin se rutiini siihen rankkariin, niin toivottavasti tuo Ronaldo saa tänään rankkarin, niin katsotaan sitten pistääkö se sisään vai käykö samalla lailla. Eli noin tähdillä on tietysti kauheat paineet, niin valmentajan ehkä kannattaisi edes tähtipelaaja laittaa hampun rankkari vai joku yllättävä veto. Mutta Emeli odottaa Sveitsi-Kanada-ottelu. Emelillä on aina omat tapansa seurata MM-jalkapalloa. No joo, se voi olla tasainen peli kyllä, mutta mä sanoisin Emeli kyllä, että Sveitsi ton voittaa. Eli tuolla MM-kisoissa on kaksi joukkuetta, mitkä on Saksan kyljessä tullut niin noussut maailman taso, eli Sveitsi ja Itävalta. Molemmissahan on siis paljon Saksan peliä ja kanssakäymistä ja muuta, niin se on nostanut niitä, mutta onko se sama pudottanut sitten Saksaa, en tiedä. Saa nähdä. Mutta ei tuolla Saksasta mulle kyllä ihmeitä. Se Havertz on siellä kärjessä, mutta kun mä oon sitä Englannissa seurannut se Havertzin ottamuksiin, niin se on myös niin ailahteleva pelaaja, että en tiedä, riittääkö se. Argentiina vaikuttaa kyllä vahvalta, vaikka siellä puolustuksessa on hieman kyllä murheita varmaankin, mutta vaikuttaa se kyllä vahvalta. Ai Emil, Sveitsi minun suosikeista, Sveitsi, Ranska ja Hollanti. No Sveitsi ei kyllä tule olemaan loppukilpailussa, että sen nyt Emilit voit jo pyyhkästä yli siitä paperista, mutta Ranska ja Hollanti on kyllä kohtuullisen hyvin pelannut. Runde ei jaksanut Ranskan peliä kuin puolet. Niin, Ranskan peli on, ehkä se on muuten jollain tavalla tylsää. Mä käyn yleensä jaksa Ranskan pelejä katsoa. Että ehkä ne on jollain tavalla tylsiä. Pelaako ne niin varman päälle sit vai mikä siinä on? En tiedä. Mutta kyllä noilla etelämaalaisilla joukkueilla, ne Brasilia ja Argentiina ja Espanja ja Portugali, niillä on yleensä se peli semmoista vähän lennokkaampaa. Ja mun mielestä nyt omalla tavallaan nämä USA-joukkueetkin on ollut kohtuullisen hyviä. Emeli sanoi, että Norja on kyllä yllättänyt, ei turhaan Timpurioa paasannut Norjasta niin hyvin pelannut norskit. Joo, Norjan pärjääminen on aika hyvä, mutta katsotaan mitä vastaan se on pelannut vielä, niin katsotaan se. Runde sanoi, että ei kun pysäytettiin ukkosen takia, okei joo. Niin se oli se yöpeli, mä en katsonut sitä ollenkaan. Hyvä, etten katsonut, kyllä olisi vituttanut, kun olisi valvonut ja peli poikki. Katsotaan täältä tilannetta vähän. Eli Norja on pelannut Irakia vastaan, voittanut 4-1 ja Senegalin 3-2. Toi oli jo tiukempi peli muuten numerollisesti ja varmaan pelillisestikin. Ja seuraavaksi on sitten Norja-Ranska. Et siinä nähdään Emeli sitten se Norjan taso. Norja-Ranska-ottelussa. Rundesat Ranska on kova, Mbappé ja oli se on kovii. Joo. Katsotaan sitten Norjan peli on seuraavaksi, niin sitten se näkee, mikä se taso on kummallakin joukkueella. Voin aina sanoa, että oli 4 tunnin peli. Joo. Mun mielestä Espanjassa oli aika yllätys se pelaaja, mikä teki niitä maaleja perässä. Se oli todella hyvä. Hyvä, että Espanjalla on kyllä myös hyvä joukkue. Mikäs tää nyt oli tää
maalintekijä. Se on niin hankala nimi, että se ei ole mulla jäänyt mieleen. Missähän maassa se muuten pelaa? Mä ainakaan Englannissa ole tuommoista pelaajaa en ole huomannut. Niin katsotaanpas sitä vähän tarkemmin. Ei tämä nyt näy sitten. Tossa näkyy varmaan tämä maalintekijä. Eli eniten maaleja on tehnyt Lionel Messi, 5, Erling Haaland toisena, Kylian Mbappé kolmantena, niillä on molemmilla 4 maalia. Deniz Unvap on Saksalle tehnyt 3, täysin outo nimi. Jonathan David. On se varmaan ollut, kun peli on kattanut, mutta mulla on jäänyt täysin huomioon, että Deniz Unvap. Brian Roppe. Hetkinen, katsotaan, se on seuraavalla sivulla varmaan. Se on Mikel Oyarzabal. Oyarzabal. Ihme nimiä kyllä. Mikel Oyarzabal, espanjalainen jalkapalloilija. Tämän on pakko pelaa kyllä jossain Saksassa, ei ainakaan pelaa tuolla Englannissa. Tai sitten mulla on mennyt täysin ohi. Mikel Oyarzabal. Mikel Oyarzabal on espanjalainen paski jalkapallo, edustaa Premier Divisiossa pelaavaa Real Sociedad. Joo, eli Real Sociedad. Eli sehän pelaa siis Espanjassa. No joo, sen takia se on jäänyt huomioimatta toi pelaaja. Niin, Lamine Yamal, sehän on se nuori 19-vuotias, se on myös hyvä pelaaja, mutta tuo Oyarzabal, niin se on kyllä pelannut erittäin hyvin. Emilille soinut tänään biisi Volga Volga. Nyt sä oot Emili, kyllä sulla on varmaan soinut päässä vodka. Sä oot vaan sekoittanut nyt. Vodka sulle soi siellä Emili päässä. Nyt kun saa viinaakin tilaa kotiin. Piiparin ei tosin kertonut, saako kirkasta viinaa, että Piiparisen tietotoimisto jätti nyt tämän tärkeän tiedon pois, että mitä se tarkoittaa käytännössä. Piiparin on muuten yhtä laiska kuin tekoäly. Veli tekoälyt kysyy jotain aikataulua, niin sanoo, että internetistä voi katsoa, niin mä sanoin, että ei kun mä kysyin nyt sulta. Niin sitten se kertoo, niin Piiparin on yhtä laiska kuin toi tekoäly, että se väli sanoi, että joo, tämmöinen juttu, kato internetistä. Morjesta vaan Kaamo. Ja mukavaa Ronaldon maalijuhlaa odottellessa. Mukavaa päivää. Voidaan sanoa, että Ronaldo tekee sisällissota joukkueessa tänään nähdä. Joo, mä toivon kanssa, että Ronaldo on liekeessä, mutta jos ei Ronaldo tänään onnistu, niin mun usko kyllä hiipuu sitten. Ainakin tuossa Premier tai tuossa FIFA Fantasy Liigassa, mutta potkupallosarjassa. Mutta saa nähdä. Emeli sanoi, että mä luotan Ranska hoitaa norjalaista lohkovoitto tulee. No Emeli, toi nyt ei ole sinänsä mikään yllätys, jos näistä tapahtuu, mutta yllätys on, jos Norja voittaa. Se on yllätys. Kaamo siellä tiukkana, se itkupilli ei tee muuta kuin film. Äläs nyt Kaamo. Tänään otat taffeleita siihen tai noita popcorneja nenässä eteen ja otat mukavan asennon tuolilta ja katsot, kun Ronaldo sylkee maaleja. Pistä sinne Kaamo joku pehmuste telkkarin taakse, ettei tule seinään reikää, kun Ronaldo potkii niin kovaa maaleja, niin menee seinästä pallo läpi, kun telkkarin takaseinä laulaa.
Morjesta vaan Katja. Mitäs Katja on mieltä, onko Ronaldon päivä tänään? Onko tänään Katja Ronaldon viimeiset hetket vai vieläkö? No tämähän kuvake tässä lähetyksessä on, että illan nousua odotellessa ja 7 portaalla ollaan ja sieltä noustaan Ronaldon ansiosta. Emelin mielestä runnari mun suosikki on Ranska omin luotaan. Justaan sulla oli Emeli 3 suosikkia siellä. Et sä eka heität 3 suosikkia ja sitten se onkin 1 suosikki. Et koitas nyt Emeli päättää pikkuhiljaa, että mikä se sun suosikki on. Morjes vaan Petri Hourula. Onko Petri Hourula valmistautunut tämän päivän Ronaldon maaleihin millään tavalla? Mutta joo, kyllä mä toivon, että Ronaldo tänään olisi, että ne Fernandeskin syöttäisi sille yhdenkin pallon, Katja. Katja voisi soittaa sille Fernandesille, kun sä oot Fernandes-fani, niin soita sille ja sano, että syötä nyt saatana sille Ronaldolle edes 1 pallo. Mun mielestä Fernandes pitäisi nostaa tukasta pois sieltä kentältä ja päästää semmoisia pelaajia, jotka pelaa yhteispeliä. Tuo Fernandes on hyvin itsekäs pelaaja. Eli se ei halua edes Ronaldolle syöttää, mistä mä en tykkää kyllä. Ja Ronaldo kyllä syöttää paljon. Se on varmaan Portugalin joukkueen eniten syöttöjä tehnyt pelaaja. Petri Hourulan mielestä Brasilia vie taas mestaruuden. Se on mahdollista kyllä, mutta kyllä Argentiina on ollut parempi noin niin kuin ajatuksen tasolla. Katsotaan mitä vastaa se toi Brasilia on pelannut, niin onko sillä ei näitä niin kuin muista, kun mäkin olen katsonut niin monta peliä näistä, niin mä en enää niitä kyllä muista. Kun mulla on katse jo seuraavassa pelissä. Brasilia pelasi Marokon kanssa 1-1 ja Haitin kanssa 3-0. Ei se nyt mitenkään niin ihmetyisen vakuuttavaa ollut kyllä. Ja Skotlanti on seuraavaksi vastassa. No kyllä Brasilia kai sen vie, mutta tai en tiedä. Skotlanti on joskus yllättänyt noissa kisoissakin ainakin tasapeleillä. Että Katja sanoi, että no en tiedä siitä, voihan sekin onnistua vihdoin. Niin, oli aika diplomaattinen vastaus, Katja. No, sitten nähdään. Rundella on Englanti, toisena Ranska. Uskooko Runde vielä Englantiin? Englanti on viimeksi voittanut vuonna 1966. Siitä on jonkun verran vierähtänyt aikaa. Paljon siitä on? 50 vuotta aikaa, Runde. Niin onko Englannilla nyt semmoinen joukkue, että se voisi uusia? Niin mun mielestä ei ole. Kane on toki hyvin pelaaja, sitten yksittäisiä pelaajia, mutta yhteispeli Englannilla ei kyllä ole semmoista, että sillä meistä ei Englanti tule voittamaan, Runde voi sanoa. Ranska on mahdollinen, mutta Englanti ei. Ei Englannin joukkue vaan ole niin hyvä, ei Kanen varaan voi laskea. On siellä toki muitakin hyviä, mutta ei niin hyviä. Von Hanna sanoo, Petelle on vain TPS. Niin, TPS:stä maailmanmestari, yllätys joo. Kaamo sanoi, että toivottavasti kukaan ei syötä. Äläs nyt Kaamo kiukuttele siellä. Petri Horla sanoi, että TPS ja Brasilia Von Hanna. Emil sanoi, että Hollanti oli aikanaan, kun Dervar Saar oli maalissa, Edward Davis ja Marco van Basten. Emeli, hei, älä muistele aina niitä vanhoja, sä elät aina menneessä. Mähän olen sanonut, että ei ole menneisyyttä eikä tulevaisuutta, on vain tämä hetki. Mutta Emeli on aina, se elää jossain menneessä. Nyt Emeli herätys ja hyppäisi tähän päivään, niin lähdetään katsomaan tätä jalkapallokisaa sillä silmällä. Piiparinen katsoi, että Alkosta pystyy tilaamaan alkoholituotetta aina 80% saakka. Mun täytyy tehdä tästä teille kohta kysely, odottakaa vähän mitä mieltä te olette. Mun mielestä toi on ihan, en sano omaa mielipidettä, kun ettei se vaan vaikuta. Mutta tuskin mun höpinöistä kukaan sen enempää ottaa vaikutteita, niin sanotaan vaan, että ihan perseestä, että saa alkoholia tilata kotiin.
Kaamo sanoi, että niin Ruud Gullit kans Hemeliä. Emilsa Juukaamo, Saksa on kovin haastia, mutta luotan Hollantiin. Kaupasta maks 8%. Vuonna Hanna sanoi, että hyvä Emeli, siitä lähtien ollut Hollannin puolella. Onhan Von Hana, niin aivan. Tämmöistä logiikkaa. Runni sanoi, että kyllä se pelaa hyvin, kun uusi coachi. Emil sanoi, että Meksiko on musta hevonen, pelkää vähän, että se kovin on lopussa Meksiko. Niin Meksikossa pelataan kotikentällä osa peleistä. Mä en tiedä pelaako Meksiko omia pelejä, mutta loppupuottelu varmaan, mutta joo, Meksiko on aika hyvä ollut kyllä, mutta en mä kyllä usko siihen. Kyllä se meni Espanjaan, mä voin kertoa sulle, älä kerro kellekään. Lupaatko Emeli, että et kerro kellekään, että Espanja voittaa maailmanmestaruuden? Aki sanoi, että joo, samaa mieltä, Englanti sulaa puolivälissä, puolustus ontuu. Joo, Englannin kokonaisjoukkue ei ole niin hyvä, että maailmanmestaruus, että se vaatii laajemman rintaman kyllä. Espanjalla on sitä laajuutta, Ranskalla on. Saksa on mulle vielä vähän semmoinen mustahevonen siltä osin, että onko riittääkö sen kyvyt. Ja Brasiliasta ei vielä osaa sanoa mitään. Ja Hollanti antoi viimeksi aika hyvän näytteen, mutta se oli yksittäinen peli. Mutta kyllähän sitä Hollannillakin laajuutta riittää, että. Mutta perkele, jos se Norja on mitaleilla, niin sit mä oon kyllä hämmästynyt. Katjahan sen tietää, kun Hollandi oli sillä ykkösmiehenä, niin mä en olisi kyllä uskonut, että Hollandi saa näin hyvin maaleja täällä kisoissa, mutta näin se on. Ei se ole uskonut asia. Norja osaa siis yhteispelin myöskin aika hyvin. Toivottavasti tänään niin Portugalissa on samanlaista yhteispeliä kuin Norjalla, niin pääsee Ronaldo paukuttaa maaleja, mutta mä oon sitä mieltä, että valmentajan pitäisi tuo Fernandes jättää sivuun pelistä kylmästi. Niskavilloista kiinni ja kasvamaan penkille vähäksi aikaa, niin pelaa yhteispeliä. Se on vähän liian itsekäs. Ennen se oli jo mun mielestä enemmän joukkuepelaaja, mutta nykyisin se on liian itsekäs toi Fernandes. Se haluaisi olla joukkueen tähti, mutta kun siellä on se Ronaldo, niin se ei pääse tähdeksi. Kaamon mielestä Rolle omainen pelle filmaa, minkä kerkiä Hollywoodissa on parempi paikka. Älä nyt Kaamo, ei ole filmiä ollut nytkään yhtään kertaa vielä, etteipäs lähetä tolle linjalle. Mutta toisaalta saahan sitä mielipiteitä olla. Mun mielestä toi taas Messi on tässä pelle, että sitä niin kuin taputetaan selkään koko ajan ja niin edespäin. Joka asiassa, vaikka vetää rankkareita ohi, niin taputetaan, että voi pikku Messi, kun piikka se oli jonkun toisen vika. Saattoi olla Ronaldon vika sekin, kun veti ohi maalista. Mutta joo, näähän on tämmöisiä mielipiteitä, ei niillä mitään merkitystä ole. Mitäs mun piti kysyä muuten teiltä? Mä unohdin jo. Satin mielipide. Niin. Mäpä kysyn tuossa ton Satin mielipiteen tästä asiasta. No aloitetaan tuosta kyselyä, katsotaan mitä mieltä olette tästä.
Se on aika kova, jos 80 saa tilata ovelle, niin alkaa absinttia menemään piiparin. Kaamosot, katsotaan tänään montako kertaa sotkeutuu omiin jalkoihin ja pyytää vaparia tai rankkaria. Mutta kyllä sitä Kaamo potkitaan paljon jaloille. Että ollaan molemmin puolin vähän rehtejä tässä. Että kyllä sitä potkitaan tähtipelaaja. Mä katsoin tuossakin pelissä, niin Ronaldo piti 3 miestä. Miettikää. 3 ukkoa piti Ronaldoa. Niin kyllä se vaikeuttaa vähän. Sitten Fernandes syöttää ja ampuu pitkin seiniä, ei kanna palloa. Niin se on vaikea tehdä maaleja, mutta 3 ukkoa oli pitämässä Ronaldoa. Että kyllä siinä on aikamoinen hankaluus. Messikin saattoi olla pitämässä, mutta Messi sai kyllä vapaammin mellastaa tuo kentällä. Mutta Ronaldo oli 3 ukkoa pitämässä ja aika monta kertaa, että siinä oli vaikea kyllä tehdä maalia. Eli katsotaan, jos tänään sitten olisi eri tilanne, että vastajoukku ei pidä sitä vaarallisena nyt, niin sitten se paukuttaa. Katisot varmaan se vaikutti, kun sillä aluksi jaettiin niitä punaisia kortteja, tuskin kellään huippuilla olisi sellaista intoa. Emilillä oli iso pettymys Turkkiin, no USA oli kiekkomaa, nykyään futisko. Niin USAhan on amerikkalaisen jalkapallon maa eikä mikään jääkiekkomaa. Kanadahan on enemmän jääkiekkomaa. USA on lähinnä amerikkalaisen jalkapallon maa, Emeli. Katja sanoi, että jos alkoholissa olisi se, että tiesi tilaako kuka Alkosta muutenkaan, kun nyt virallisesti sallitaan ulkomailta tilaaminenkin. Niin Alkon täytyy pudottaa hintoja aika paljon. Se on nyt paha juttu, kun mä oon lopettanut alkoholin käytön, niin vittu tulee kotiin toimitus ja Alko rupeaa myymään halvemmalla, niin on se niin piiparinen väärin taas. Mä lopetin, niin mä en ottanut alkoholia tuon pääsiäisen jälkeen 4. päivä huhtikuuta, niin sitten tulee oikein hallitus päättää, että nyt saa viinaa kantaa kotiin kahmalokaupalla. Rundisot rikkaat tilaa Suomesta. Niin, tai nopea. No, mä en kyllä tiedä, onko Alkon toimitus sen nopeampi, mutta Katja sanoi, että varmaan toimituskulut aika kovat, niin ei kandeet tilaa mitään muutamaa pulloa. Niin. Pete laittoi ykkösvaihtoehdon, koska ei ole muutenkaan alkoholia. Mutta kai sieltä kihtilääkettäkin saa Pete tilata sitten, en tiedä. Ajattele, sun ei tarvitse enää miettiä, että onko polkupyörässä ilmaa vai ei, kun pystyt tilaamaan suoraan kihtilääkkeet kotiin. Eikö se helpota elämää? Vai meneekö nuo kihtilääkkeet sitten sininen tölkki, niin meneekö se sitten apteekkitavaroihin? Mä en tiedä. Onko se Pete niin, että apteekki toimittaa ton sinisen tölkin? Kaamosot porilainen Antti joutui kumppaninsa kanssa pettymään vieraillessaan McDonaldsissa. Uutta kampanjateria voit tilata kasvisversiona. Kampanjateria ei voi tilata kasvisversiona. Okei, pettymys on kova ollut kyllä. Christian haluaa testata, voiko tilata kopan kaljaa työpaikan portille. Toi on aika kova. Eemis, olet pakko tilaa alkoholia, jos Norsunluon rannikko 4 parhaan sakissa. Sehän on ollut hyvä joukkue aikaisemminkin, ei se huono joukkue ole. Että se nimi vähän kalskahtaa vaan jotenkin Norsunluon rannikko, mutta sehän liittyy entisaikaan. Kyllä niiden jalkapallopeli on ollut ihan kohtuullisen. Kyllä ne Suomeen pyörittelisi mennen tullen, Norsunluon rannikko. Piiparisat voi tilata vaikka puistoon kaljaa ja lonkeroa. Ei saa. Siis puistoonkin voi tilata, niinkö? Ettei ole kotitoimitus. Se on sitten hyvästi alkoholin valvonta, jos näin on. Että onko se vähän niin kuin sama kuin nyt, että jos tilaa vaikka pizza, niin senhän voi myös tilaa melkein mihin vaan. Niin käykö nyt, että viinaa voi tilaa puistoon? Nyt tuntuu Piiparinen kyllä vähän, onko se nyt pääsiäinen?
Ei pääsiäinen, kun tämä aprillipäivä, huhtikuun. Runde sanoo, että Antti voi mennä syömään ruohikkoa. Mä oon samaa mieltä Runde tosta. Antille vaan sakset käteen ja takapihalle syömään nurmikko. Kaamosot Iltalehdessä oli juttua tosta. Peten mielestä pitäisi Kela-kortilla saada kihtilääkettä. Ja Hakki kysyi, että onko sitä kihtilääkettä jo haettu illalle. Mutta eihän ne Peten enää tarvitse hakea, kun kotiin kuljetus on alkoholia. Ja nythän tuo apteekki saattaa toimittaa tuon kihtilääkkeen. Muuttuneet säännöt. Viimeisät myös Yle Uutiset. Tuohon täytyy kyllä vähän enemmän perehtyä, että jos jumalauta alkoholia saa puistoon tilata, niin. Miettikää nyt vähän, jos niin sanotaanko nyt joku alan mies, niin alan mies on tuo puistossa ja ottaa alkoholia, siellä alkaa viinakset loppuun, niin nuoriso tulee paikalle ja sanoo, että voiko sä tilata meille vähän juomista tänne, niin saat itsekin yhden pullon. No mitähän tapahtuu? Sitten nuoriso lähtee siitä hetkeksi pois ja se ukko istuu siinä ja sitten sille tulee Voltti lähetti tuo 5 pulloa vaikka jotain viinaa ja lähtee pois. Niin sen jälkeen nuoriso tulee hakemaan omat pullonsa siitä. Että toihan on niin selkeä juttu, mitä tulee tapahtumaan, että ei ole enää kyllä mitään valvontaa siinä. Ja eihän tuolla tietysti ole Espanjassa tuollakaan, niin sieltähän voi ostaa ympäri vuorokauden alkoholia, mutta mä tiedän, Suomi on semmoinen maa, että Suomen kansalle ei sovi semmoinen täydellinen vapaus, että se on kyllä äkkiä sitten ongelmat aika isoja. Mä epäilisin näin. Kaamos en tiedä, mutta toille se oli pulsut liikkeelle ja ambulanssi oli toiseen seurueen tykönä. Noille jos viinaa saa tilattua puistoon, niin huhhuh. Joo, sitä mä just mietin, Kaamo. Ja sitten sä mietit tämmönen alanmies, jos on ilman alkoholia, nuoriso tulee sanoa, että tilaappa meille, saat itselleskin pullon, niin totta helvetissä se tilaa. Eihän siinä ole kahta sanaa. Katja sanoi, että Rinteen Antilla olisi vähän riski mennä eduskuntaan 6 kuukautta ja menettää saman nykyinen duuni. Se tuskin pääsee tulevissa vaaleissakaan läpi. Mä en tiedä kyllä, mitä Antti Rinne tekee työkseen, mutta. Piiparin 9-21 voi tilata. Onko Piiparinen myöskin sunnuntaisin? Toi on kyllä paha. Nyt jos miettii niin kuin esimerkiksi, mutta tuolla oli joku laitto, että se pitää tilata ajoissa, mutta kyllä ihmiset osaa ajoissa tilata, eikä se mikään ongelma ole. Mutta miettii nyt, kun toi juhannuskin loppu, niin sunnuntainahan ei siis saanut viinaa, kun ravintolassa tietysti sai, mutta miettikää sitä, jos on jano jäänyt päälle, niin sunnuntaina tilaa kotiovelle sitä lisää, niin huhhuh. Kaamo kysyy, että onko yksi rally. Peter sanoo, että juu. Siihen on hyviä koodeja, Pete. Tämä on jotain salakieltä nyt, mistä mä en ymmärrä mitään, mutta en mä tiedä, tarviiko mun ymmärtää. Palmu sanoi, että ihan kaauksessa oltiin, kun viinitkin tuli kauppaan, kuinkahan meidän käy. No se oli vähän eri juttu, se viinijuttu, koska viinihän on omalla tavalla naisten juoma. Naisethan sitä viiniä litki menemään. Valkoviinihän, naiset uskovat, että valkoviini jopa laihduttaa. Eli tämmöisiä uskomuksia on, ja naisethan sitä viiniä, mutta miettikää, kun raakaa viinaa saisi kaupasta, niin tilanne on toinen, kuule Palmu. Ei suomalainen mies kestä sitä, että se saa vapaasti viinaa. Rundesot Suomi kuolee alkoholismiin. Piiparisot henkkarit pitää tarkistaa. Pete sanoo, Kaamo ok. No me paput yritämme ajamalla saada kaiken, tuskin saadaan vuosia, jos hinkkaa. Rundesot bubipäätiä henki. Penakursot tuskin voltkuski mitä henkkareita tarkisti. No ei varmaan.
Jos se tuo sen tavaran ja sanoo, ja mihinkäs pani henkkari, no oota vähän, se tulee tuolta kohta, niin se saa no antaa olla, että mä tuun sitten uudestaan. Katja, sä oot niin vielä ei ole kerrottu sääntöjä kotiinkuljetukseen. Sehän voi olla, että siinä on joku, että vain yritys ja kotiosoitteeseen. Paperithan pitää kysyä, känniselle ei saa luovuttaa. Mutta piipari sanoi, että puistoonkin voi toimittaa, että se on pelkästään kotiovelle. Ai Pete, sä oot ralli, McRae, okei, pleikkari. Ei kai Pete ole sortunut pleikkaripeleihin. Kristian, sä oot Voltilla tilaan 20 koppaa kaljaa ja maksan Klarnalla 30 päivän päästä tai osamaksulla. Voiko se mennä Kristian noin, että saa vielä osarilla? Jumalauta, Petehän ostaa puolen vuoden kihtilääkkeet osamaksulla, jos sen saa maksaa pätkissä. Pete, sä oot siis eka pleikkari, mitä tuli Suomeen. Kaavasot netistä löytyy, mitä pelattiin joskus kovasti kyseistä peliä. Niin joo, Tomb Raideri tai pleikkari, niin mä pelasin Tomb Raiderin siinä pleikkari. Mua ei noin rallipelit oikein ole kiinnostanut, että jalkapallo ja seikkailupelit. Eli Tomb Raider oli kyllä, se on edelleenkin paras mun mielestä peleistä, mitä on ollut. Siinä oli, Tomb Raider 2 oli kyllä huippuhyvä, viihdyttävä peli. Hakke sanoi, että harmi, ettei tupakkaa saa ovelle, ne pitää hakea kaupasta. Mä Hakke just äsken sanoin, että jos viiman vapautan, kohta saa tupakkaa ja nuuskaakin kotiovelle. Just tässä lähetyksen alussa sanoin tämän. Ja siellä Hakke jo toivoo, että tupakkaa saa. Piiparin luki Ylessä, että puistoon. Niin Katja, Piiparin oli katsonut, että puistoon saisi tilata. Ai Pete verestelee kaverin kanssa 30 vuoden takaisin muistoja. No sehän tarkoittaa Pete sitten, että menee painiotteluksi myöskin. Eikö 30 vuotta sitten nuorenahan tulee yleensä alkoholi otettua, tulee painiskeltua, että sehän nuorena kuuluu siihen nuoruuteen myöskin. Jos te verestelette muistoja, eka peli ja sitten kinaatte, että kumpi se voittaja nyt sitten oli. Venakuris on kaljaa piuhalle ja kotiin toimitus. Joo, ei siitä enää juopon ura voi paremmin käynnistyä. Se vaan on näin. Pieni hetki. Kattisat järkevin olisi antaa kotiin tuletus vain postille ja matkahuolelle. Toki sitten niiden pitäisi alkaa elää viikonloppunakin. Eihän se Katja toimi, jos viinatilauksen teet ja posti toimittaa, niin sehän voi tulla vasta puolen vuoden päästä tai hukkuu matkalla. Eihän se onnistu. Eihän nyt kukaan niin hullu ole, että tilaa alkoholia postin kautta. Paketti häviää tai jotain menee väärään osoitteeseen. Miettikää nyt, siellä istuu Risto Raitis, istuu kotosalla ja lukee virsikirjaa ja niin yhtäkkiä volttikuski tulee ja työntää viinat nenän eteen, niin siinä meni sekin selvä ihminen punningolla. Pete sanoi, että kyllä tässä vielä markan painitkin Piiparinen huomasi saman, että posti hukkaa alkoholit. Runde sanoi, että tuleeko se kalja niiden robottien tuomina, joku voi ryöstää sellaisen, niin ruokarobotti ja sitten on viinarobotti. Mutta toi on muuten mielenkiintoinen ajatus, tuo ruokarobotti, niin vielä ei ole kertaakaan tullut, että joku olisi pöllinyt tuommoisen ruokarobotin. Katja, onko semmoista uutista ollut? Koska eihän tuo mikään mahdoton asia, kun tuommoinen ruokarobotti menee, niin
iso foliopussi heittää päälle ja heittää auton takakonttiin. Eli eihän se vaadi. Ja sitten avaa jossain folioteltassa, niin siinähän se on sitten. Mutta ei ole ainakaan vielä ollut uutisointia, että olisi ruokarobotti pöllästy. Mutta uskokaa vaan, niin sekin asia tulee tapahtumaan tämän kesän aikana vielä. No, mun ennustukset on mitä on. Mähän ennustin raekuuroa juhannusaattona, en ainakaan huomannut itse, mutta on se jossain voinut olla. Niin just Penä, posti hukkaa viinakset. Piipariset Marko Repais rupeaa tilaa kotiviina. Niin, tai joku tilaa Marko Repaisille kotioliviina. Katjasot ei ole näkynyt sellaista, mutta se on, kyllä sä tiedät Katja, että se tulee tapahtumaan, että joku nyysii noita ruokarobotteja, ihan varmasti. Katjasot, sehän huutaa aika lujaa, jos siihen koskee sen matkan aikana niin, ettei se ole itse pyytänyt apua. Mutta ei se auta mitään, jos on nopea toimitus, kun kulkee tuossa, sehän pysyy paikallaan, niin joku heittää folion päälle takakonttiin ja ei sitä kukaan ole. Radiossa musiikki täysille. Niin. Hakkisat, ja eikö tuossa sitten tullut sitä 24 tunnin odotusaikaa, mitä suunniteltiin, että viinat ja kaljat toimitaan heti tilauksen jälkeen. Penakurisat vieraalle tilaa viinaa, sille kyllä maistuu. Katjasot, siitä oli jotkut kakarat testannut, istuivat sen päällä. Mutta katsotaan, mun täytyy nyt katsoa tuo uutinen, että mä tiedän, mistä te puhutte. Tämähän voi olla siis, ei tämä voi olla oikein niin kuin, no hellekaaosta täällä on. Riita syvenee ja Ville Rydman on riehunut ja ei tässä ainakaan tuolla. Alkojen aukiolot muuttuneet. Eduskunta hyväksyi tiistaina uuden alkoholilain. Mutta eikö tänään ole tiistai? Mikä päivä tänään yleensäkään on? Eduskunta hyväksyi tiistaina uuden, siis tänäänkö ne on hyväksynyt sen? Lakimuutoksen seuraavana alkoi enimmäisaukiolojen laajenteesta myydään tulla auki joka päivä 9-21. Yhdeksästä 2:00. Ai Hakke kysyi, että montako maalia runnari meinasi, että Rolle potkii tänään. Kyllä mä nyt 2 Hakke lähtisin. Ja sitten jos tulee rankkari, niin sitten mennään 3 ja kaikki siitä eteenpäin on sitten ekstraa, mutta kyllähän nyt Ronaldo 2 maalia tekee. Vai mitä Katja on mieltä ja mitäs Kaamo on mieltä? Montas vaparia Ronaldo saa tänään? Mutta se on just, että jos Fernandes, jos pantaisi aloituskokoonpanos pois, niin Portugali saisi enemmän maaleja, mutta ihmettelen, jos Fernandes syöttää tuolle Ronaldolle, niin mä oon täysin hämmästynyt. Mutta jos se valmentaja on pitänyt puhuttelun sille. Jatkossa Alko saa pitää myymälöitä auki myös sunnuntaisin ja arkipyhinä sekä pidentää lauantai-iltojen aukiolojan 2 tunnilla. Eli lauantaisin se on ollut 6, niin nyt se saa olla sitten 3 tunnilla, niin, eli 9, joo. Vaikka lakimuutos mahdollistaa laajemmat aukiolot, teemme myymälöiden aukiolopäätöksen edelleen paikallisten tarpeiden mukaan, sanoo Kari Pennanen. Eli Pennanen pennaa siinäkin sitten. Pitäisi nyt auki sitten, jos kerran se on nyt säätö, ja Pennanen alkaa pennaamaan tossa. Runde sanoo 0 vaan. Kaamo antamassa heti punaista korttia, Ronaldo. Hyi teitä, kun olette ilkeitä rundejakaan. Hakkesat tekee vähintään 2 maalia. Rista Ronaldo kyllä tarjoaa korotettua kerran 4. Siihen kelarahat kiinni. En mä ehkä siihen laittaisi kaikkia, että
Mutta 2 maalia vähintään joo. Mutta en mä tiedä, kannattaisi Kela-rahoja kyllä pelata tuommoisiin kohteisiin. Siinä on aina, no jos tuomari on Kaamon kanssa samaa mieltä, niin se antaa Ronaldolle punaisen kortin, kun Ronaldo vähän niin kuin puhaltaa henkeä ottelussa, niin silloinhan sitä ei voi tulla. Alkoholi mahdollistaa myös jatkossa alkoholin kotiin kuljetuksen, mutta siitä ei ole mitään selvää juttua. Alkoholia saa jatkossa tilata ulkomailta. No eikö sitä tilattu iät ja ajat jo? Miten mä muistan, että oli munkin lähetyksessä porukkaa, joka oli tilannut ulkomailta viinaa. Miten se on sitten muuttunut? Emeli sanoi, että täytyisikö soittaa jollekin neuvoa, ketä noista peleistä tietää. Soita Messille puhelu. Palmu on sitä mieltä, että prinsessa Ronaldo ei tee yhtään maalia. Kaamo, jos olisi tuomari, niin Rolle ei pääsisi edes avauskentälle, kun tulisi punainen kortti. Niistä mä vähän epäilinkin, että mä antaisin vasta tuolle Ronaldolle, ei kun tuolle Messille keltaisen kortin, kun se tulee kentälle, mutta heti jos se jotain tekee siellä vilppiä, potkii ihmisiä pohkeisiin, niin punainen kortti suoraan. Ja semmoinen, että se olisi joka pelissä voimassa. Piipanen sanoi, että eikö sulla pitää olla veikkausbännissä? En mä ole Veikkauksen sivuilla käynyt, enkä mä ole nytkään pelannut mitään, Piiparinen. Että saahan mä puhua, että puhuhan mä viinasta, vaikka mä juo viinaakaan, niin ei kai se estä puhumista. Mutta ei tässä Piiparinen ole muuta kuin mahdollistaa kotiin kuljetuksen. Ja täällä on sitten myymälöitä. Sanokaas muuten joku paikallinen myymälä, mä katon mikä aukioloaika pitenee. Mä voin tästä katsoa sitten. No Joensuussa ei pitene, Piiparinen. Ei kun onhan siellä. Joensuussa Keskusta, Sokos, Käpykangas, Prisma ja Pilkko City Market. Eli Piiparinen saa viinaa 9 asti. Nyt on Piiparinen huole pois, kun viinaa tulee. Onko Kemissä mitään tapahtumia? Kaarina, Kajaani, Kangassala, Kokko. Kemissä ei vapaudu, ei aukioloajat. Mitäs Pete tästä sanot? Kemissä ei näy muutosta. Mutta Joensuussa on 3 paikkaa tulee muutos, että Joensuussa janosta porukkaa kyllä. Oulussa Linnanmaa Rusko City Market. Ari Korvalle tiedoksi. Mutta Mutta Kirkkonummella ei muutu aukioloajat, että siellä ei ole janosta porukkaa. Tästähän sen näkee, missä sitä viinaa ryypätään. Hyvinkäällä Villa City Market, Hämeenlinnassa Tiiriö City Market, Iisalmessa, Joensuussa. Kouvolassa Korjala Prisma. Onkohan toi oikein kirjoitettu? Korjala Prisma. En tiedä. Eemelille tiedoksi Porissa Itäkeskus Prisma ja Länsi-Pori, eli 2 paikkaa on sielläkin Eemeli jatkettu aukioloaikoja sitten. Ja Raumalla keskustassa, Riihimäellä Rovaniemellä. Tampereella Hervada Duo, Tammela Stadion, Tesoma ja Turtola City Market. Turussa Länsikeskus, Manhattan Skanssi ja Tampereen tie. Sitten
Ai niitä on lauantaisin 2:00 saakka, niitä on sitten vähän enemmän. Kirkkonummella Munkinmäki Prisma, eli Katja, sullekin aukeaa lauantaina 2:00 asti pääset hakemaan tuotetta. Mutta katsotaan, toihan on merkittävä ero. Pirkkala Alko Sittari. Niin, Pirkkalassa on 2 alkoa, toinen on siellä keskustassa ja toinen on tuossa City Marketissa. Mutta katsotaan sunnuntain aukioloajat, niin katsotaan nyt tuo Pirkkala. Ei ole sunnuntaisin auki. Kirkkonummella on sunnuntaisin auki jatkossa. Onko Katja vaatinut sunnuntai aukioloaikaa? Joensuussa Piiparinen, voit vetää henkeä nyt. Käpykangas Prisma on sunnuntaisin auki. Joo, Kirkkonummella Munkinmäki. Kouvolassa, Lahdessa on, Oulussa. Pirkkalassa ei kyllä ole kumpikaan viinokauppa. Vantaan Jumbo. Tampereessa Kaleva Prisma ja Sokos. No tuo Sokos on yllättävä veto sunnuntaille kyllä. Penakurissa voi perse, kun ei ole Partola Alko Sittarissa pyhisi. Älä muuta sano. Mutta onhan se Kalevan Prisma aika lähellä ja sitten tuo keskustan Sokos. Joo. Pirkkalan Partola on muuten auki sitten lauantaisin 2:00 saakka. Eli siihen tulee 3 tuntia. Partolaan tulee lisää 3 tuntia. Mutta sunnuntaisin se on kiinni. Enkä ihmettele, se on aika hiljainen kyllä se Pirkkala sunnuntaisin. Joo. Ei tässä ole mitään selvennystä siinä, että onko toi kotiin kuljetus, onnistuuko Piiparisen puistoon tilaaminen. Sitä ei tästä pysty kyllä selvittämään. Ai Ylessä, pitääkö mun nyt uhrautua katsoa Ylen sivut? Tämä on Piiparinen henkisesti raskasta. Nyt tehdään nyt se tämä sitten. Tämän kerran, mutta ei toistu. Mä en muuten tiedä, mitä toi Rydman on nyt tehnyt, kun ne sitä vouhottaa taas. En jaksa lukea edes mutta jotain Rydman on nyt tehnyt. Avustuskiista, mikähän se nyt on sitten? Täällä on nyt Piiparinen alkoholin muutokset alkoholilakiin. Alko ja alkoholin myyvät vähittäisliikkeet voivat toimittaa alkoholia suoraan asiakkaalle. Väkevien viinojen toimitus on sallittua kotimaassa vain Alkosta. Eli siis toisin sanoen Piipari, että saa ulkomailta 60. Eli siis viinien ja väkevien viinojen toimitus on sallittua kotimaassa vain Alkosta. Tämä vesittää koko tämän systeemin sitten. Muut kotimaiset vähimmäistuotteet voivat toimittaa kotiin enintään 8% käymisteitse valmistettuja enintään 5,5% alkoholijuomia. Tilaukset toimitaan kotiin tai noutopisteeseen. Alkoholijuomia saa jatkossa toimittaa 9-21. Toimituksen vastaanottajan pitää todistaa ikänsä. Alkoholikuljetuksen tilaajan tulee olla vastaanottamishetkellä paikalla. Hän saa
eikä hän saa olla vahvasti päihtynyt, eli saa kuitenkin olla päihtynyt. Eli tämän mukaan ei saisi edelleenkään viinoja tilata kuin Alkosta, mutta Alkossa on 60 on vahvi yleensä. Katsot Rydman, mitä järjestöiltä otti rahaa pois ja määräsi palkalle ylärajat, okei. Alkot voivat olla auki sunnuntaisin. Etämyynnin sääntöjä selkeytetään, ihan pieni hetki. No niin. Joo, Piipari, ei siellä lukenut sellaista, että saa puistoon toimittaa. Sä oot vähän lukenut nyt kuin piru raamattua täällä vissiin. Suomalaiset voivat ostaa kaikki enintään 80% alkoholijuomia etämyynnistä eri Euroopan talousalueella maissa toimivista verkkokaupoista kotiin toimitettu. Joo, se on täällä myöhemmin. Mutta sekana lukee, viinien ja väkevien viinojen toimitus on sallittua kotimaassa vain Alkosta. Okei. Se tarkoittaa ilmeisesti, jos kotimaassa joku tekee vaikka rommia, se rommihan on Suomessa, niin sitä saa toimittaa vain viinojen ja väkevien viinojen toimitus on sallittua kotimaassa vain Alkosta. Eli sitä ei voi yksityiset toimijat saada, että se pitää mennä Alkon kautta. Okei. Mutta suomalaiset voivat ostaa kaikki enintään 80% alkoholin etämyynnissä, eli muissa Euroopan taloudessa maista toimista verkkokaupoissa kotiin toimitettuna. Joo, tämä on vähän niin kuin taas näitä sääntöjä, mitkä on vähän niin kuin semmoisia, että pitää lukea 2 kertaa. Joo, Piipari, olet oikeassa, kyllä siellä on. Mutta jos joku valmistaja tekee Suomessa vaikka vodkaa, niin se pitää mennä Alkon kautta. Eli on kyllä mielenkiintoinen taas, miksi hän tuossa on tommoinen. Eli uunituoretta kaurakeksiä ja kahvia. Tässä on juuri uunista otettua kaurakeksiä sekä kahvia. Onpa muuten hyvä. Axler sanoi, että Vaitkinis pää, voinko tulla ja murjoa jonkun kynälauta rääpäilee satissa. Mä en kyllä näe tuossa semmoista. En tiedä mitä tarkoitat. Mulla ei näy ainakaan tuommoisia viestejä satissa. Näkeekö Katja tuommoisia viestejä? Onhan nämä itse tehdyt kaurateksit, kun näissä on voita käytetty ja oikeita aineita, ei ole säilöntäaineita. Piipanen sanoi, että tilauksia voi tehdä kodin lisäksi esimerkiksi puistoon, mutta jotenkin rajoituksia laissa on. Onhan toi hyvä, onhan toi hyvä siis, kun miettii, että haluaa ulkomailta jotain erikoisia viinapulloja ja muuta, niin esimerkiksi Espanjassa on noita kaikennäköisiä kermaliköörejä, mitkä on tehty eri sisältö kuin Suomessa, niin ne voisi olla ihan hyvin. Eli semmoisia kermaliköörejä, missä on tekuilla pohja. Ei tarvitse matkustaa Ajaksei teki tuplapelit, Portugalin peli, Englannin peli, kerroin 5,9. Kaamo sanoi, että itse saanut korttia kaiken värisiä aikoina.
Katja sanoi, että ei mitään epämyöisiä viestiä näkynyt. Rena Kurri sanoi, että vanhainkoti ei saa tilattua. Joo, se on kamalaa syrjintää tommonen, jumalauta. Tosi törkeäkä. Aksoensat jää nähtäväksi, sit Sinkkunen pelkkää, että Uzbekistan tekee maan. Akseloi käski Eemelin suksi kanaaliin aina valittamassa käytöstavoista. Katja sanoi, että on varmaan paikkoja, mihin ei saa tilaa, että veikkaa, että puolustusvoimille ei voi tilata. Koska piiparin ei niitä saa tilata? Munhan täytyy Espanjasta tilata tekuilla kermaliikari. En mä kyllä juo alkoholia, mutta voihan sitä mulla olla. Onhan mulla nytkin kaapissa alkoholia, enkä mä ole sitä juonut, niin miksei mulla voisi olla kaapissa tekuilla kermaliikari? Aksreita on juuri tehtyä kaurakeksiä. Eli uunista tuli hetki sitten kaurakeksit ja nyt tässä syön. Ja tässä ei ole mitään lisää, ei tämä ole mikään kaupan keksi, tämä on itse tehty. Tämä voisi olla nimeltään vaikka rautarunnarille tehty keksi, jos haluaa nimen keksiä. Mutta ei tämä mitään kaupan keksiä ole. Joo, kaupasta löytyy jo vastaavia tämän tyylisiä kyllä. Ne on ehkä vähän sitten enemmän pyöreitä. Tässä on vähän vähän semmoista tekijän näkemystä. Mutta aika samanoloista kuin se kaupan keksi on, mutta tässä ei ole vaan lisäaineita. En muista, mä tiedän kyllä mitä sä tarkoitat. Ne oli siinä oli semmoinen pahvi ja sitten siinä oli semmoinen muovi päällä. Ja ne oli niin kuin pystyasennossa näin. Mutta aika sama kuin tämä. Tässä on se ero niin, että tämä ei säily. Eli tämä on sen muutaman päivän säilyy hyvänä ja sitten se alkaa olla jo vanha. No viikon ehkä, viikon ehkä tämä kestää, mutta kun tämä on tosiaan, kun ei ole säilöntäaineita ja sitten tässä on voita ja muuta, niin kyllä tämä viikon verran kestää syömiskelpoisena, mutta sitten se on. Katja sanoo, että kaupan kekseissä on liikaa sokeria. Se on muuten monessa muuskin asiassa, esimerkiksi näissä jäätelöissä, mitä on kaupassa, niin. Aivan liikaa sokeria. Evelin sanoi, että moi, Rautarunan erikoinen kauhurakeksi. Ei kun tää on itse tehty keksi. Suoraan uunista tulleena, mutta ei tää tulikuumaa, mutta lämmin kuitenkin. Olipa hyvä. Vaikka itse sanonkin. Hei, muistakaa taas yläpeukut. Paljonko niitä on piiparini nyt tullut? Oletko tarkkailu yläpeukkutilannetta? Näitä voisi kyllä syödä 10, mutta parempi pitäytyy 2 vaan. Ai 13 yläpeukkua. Ja paljon porukka on 37 paikalla. Koittakaa nyt katsojat vähän ryhdistäytyä. Ja tänään sitten Portugalin valmentaja saa ryhdistäytyä ja pistää Fernandesin penkille istumaan ja antaa Ronaldon tehdä maale. Ted sanoi, että sokerin demonisoitu tuote ja makeus on olemassa niin rendikkäitä.
Siis kaikki tämmöiset hyvät asiat on demonisoitu. Voi, kerma, sokeri ja suola. Nämähän on semmoisia niin perus juttuja, mitä on käytetty monet sukupolvet, ja niistä yritetään tehdä jotain ihmisen vihollisia. Niitä kun sopivasti käyttää, niin se ihminen voi oikeasti hyvin. Ja tuossa niin oli juttu just umpisuolesta, mikä on meillä ollut umpilisäkeelin. Ja niin se on pilkkonut kasvista, kun ihminen ei ole aikoinaan saanut, esi-ihminen ei ole saanut tarpeeksi ravintoa tuosta kasvisateriasta tai kasvisruoasta, niin sillä on erikseen ollut sellainen elin, joka on sitten pilkkonut enemmän kasvisravintoa. Vähän niin kuin lehmällä on pötsi tai tämmöinen, vähän sama systeemi. Ja sitten kun ihminen on ruvennut lihaa syömään enemmän, niin se on jäänyt tarpeettomaksi sen umpilisäkeelin ja se on kutistunut. Mutta nyt nykypäivänä taas ihmisiä työnnää uudestaan tuohon kasviksiin, ettei kävisi samalla lailla, vaan että suolistotaudit lisääntyy räjähdysmäisesti, kun kasvisrasvaa ei pysty pilkkomaan kunnolla, että se menee raakana tuo suolistossa, niin se voi olla yksi syy myöskin, miksi tulee lisääntymään nämä suolisto-ongelmat ihmisille. Mä luulen näin. Eli ihminen on sekasyöjä, että pitäisi syödä sitten molempia. No mulla on kyllä pääpaino enemmän tuossa liharuoassa, mutta toki mä nyt söin kaurakeksiä. Mutta yksi asia, mikä on jäänyt tosi vähän, niin toi kalan syöminen, koska toi kirjolohi maistuu niin helvetin pahalle nykypäivänä. Mä en tiedä mikä siinä on, mutta se on, ensinnäkin siinä on liikaa rasvaa ja sitten se maistuu pahalle. Eli semmoista hyvänmakuista kirjolohtia ei ole enää aikoihin ollut. Ja tietysti noissa ahvenkaloissa tollasissa löytyy vielä syömiskelpoista, mutta kirjolohi on kyllä pilattu jotenkin. Se on varmaan tuo allaskasvatus, mikä on pilannut koko ton kalalaji. En tiedä. Ei maistu hyvältä eikä tunnu terveelliseltä. Niin kalansyönti on väkisinkin vähentynyt. Venä sanoo, että kassilohi on paha. No joo, näin voi sanoa kyllä, että siinä ei ole semmoista, siis tuommoinen niin kuin oikein hyvä lohi, niin sehän ei tuoksukaan oikeastaan millekään. Liha on hyvän väristä eikä tuoksu millekään, mutta sitten kun on tuommoinen lammikossa kasvatettu lohi, niin se haiseekin saatana ihan sillille. No joo, silli tietysti haisee sillille, mutta lohen ei kuulu haista sillille. Det sanoo, että kyllä sitä kalaa söisi, mutta sekin tuottu antibiooteilla. Kaikki eläimet, mitä me syödään, on tuottu. Sikoja rokotetaan, kanoja rokotetaan, lehmiä rokotetaan, hevosia rokotetaan, lampaita rokotetaan ja niin edespäin. Sen takia tuo valkoposkihanhi olisi hyvä ruokaa, kun sitä ei ainakaan vielä rokotteella pilattu. Toki valkoposkihanhet syö varmaan paljon lannoitteita, kun ne tuo pelloilla tekee tuhoja, mutta kuitenkin ne ei ole ainakaan antibiooteilla hanhenliha pilattu. Sitä voisi miettiä, että kuinka monta piikkiä tuommoinen porsaskin saa elämänsä aikana ennen kuin se menee. Nehän ei nykyisin eläkään kovin vanhoiksi, kun ne menee, mutta kyllä siinä kaiken näköistä antibioottia ja tulehduslääkettä laitetaan. Eemelin mielestä paras ruoka atria. Onko sen merkkisiä sikoja, Eemeli, kuin atria merkkisiä? Mun mielestä ei kyllä ole. Tai voihan jossain pienen maatilalla olla sijannimi atria, mutta kyllä mä sanoisin, Eemeli, että ne atriankin sihanlihat tulee ihan samoista paikoista kuin muillekin. Tuossa on Seinäjoesta vähän tuonne Lapualle päin on se atrian paikka, niin sinnehän tulee ympäri Suomea sitä sianlihaa. Detsa, nyt ne alkaa roudata sitä brasilialaista lihaa Suomeen, ei hyvä. Onhan sitä toimitettu jo vuosikaudet. Esimerkiksi Lidl on ollut oikein kunnostanut tuossa brasilialaisessa lihassa. Lidlistähän sitä on löytynyt jo vuosikaudet. Siinä on ihan alkuaikoina, kun Lidl tuli, niin sieltä löytyi jo brasilialaista naudanlihaa. Ja saattaa olla nykypäivänä. En tiedä, onko muissa kaupoissa sillä tavalla. En oikeastaan kiinnittänyt huomiota.
Mutta en mä tiedä, onko se nyt laadullisesti, se voi olla parempaakin kuin nämä suomalaiset, kun ne tuotetaan ulkomailla, että ne joutuu satsaamaan siihen, että joku suostuu ottaa niitä vastaan. Mutta joo, sehän on toki, että nehän on siis myöskin ilmeisesti hormoneilla kasvatettu siellä Brasiliassa, että siellä on niinku hormonilihaahan se on brasilialainen. En tiedä, onko Suomessakin. Mä en oikein usko tähän suomalaiseen vilpittömyyteen. Me ollaan nähty se niin monessa asiassa Suomessa, että kyllä Suomessa tehdään samat kuviot kuin ulkomaillakin. Emeli miettii, että jos laittaa tulosvetoa Skotlannin voittamaan Brasilian. Emeli, tiedätkö mitä? Otat ne rahat kätees kolikoina, minkä meinaat pelata, ja käyt heittämässä ne rahat siihen talon seinään. Siitä saattaa osa kimmota takaisin, että et menetä kaikkea. Mutta jos sä meet pelaamaan Skotlantiin, niin sä menetät kaiken. Eli tässä on Emeli se juttu. Jos välttämättä haluat rahapelejä leikkiä, niin menet heittämään talon seinään, niin osa kimpoo takaisin kyllä. Todennäköisesti näin. Mutta tulosveto, kun laitat Skotlannin voittoon, niin se on niin kuin goodbye fyrkat. Emeli, silläkin rahalla voit ostaa tämän kanavan jäsenyyden. Sehän on pelkkää niin kuin iloista asiaa, kun olet kanavan jäsenenä. Voit sillä aina kerskua, että en pistänyt rahani Skotlantiin, ostin Rautarunnarin kanavan jäsenyyden. Joo. Detman sanoo, että kotit osaa juoda kaljaa, mutta potkupalloille ei saa vieläkään pelata. Se on näin kyllä, joo. Ei ne ole mitään. Ne on Suomen tasoinen joukkue mun mielestä, vaikka toki ne on tuo kisoissa, mutta mä pidän sitä niin kuin Suomen tasoisena jollain asteella. Vaikka siinä, no kun Englantikaan ei ole kovin hyviä MM-jalkapallossa ole, niin ei se voi olla Skotlantikaan. Emeli toivoo, että brassit kisoista veksi. No joo, toiveet on toiveita, Emeli. Kyllähän se on sillä tavalla, että siellä niin jos miettii realismeja, se on Saksa, Ranska, Espanja ja sitten Argentiina ja Hollanti. Et siinähän ne niin selkeät, sama mikä muu, niin on sitten yllätys jo. Englanti ei tule voittaa, Emeli, se on selkeä. Niiden joukkue ei pysty kantaa, kanen varassa on liika. Portugali ei tule voittaa maailmanmestaruutta. Niiden joukkue on liian, joukkue ei pelaa tarpeeksi yhteen, se on liian hajanainen. Eli siellä on kaksi isoa tähteä, Ronaldo ja Fernandes, ja ne ei sovi samaan joukkueeseen. Eli siinä on se iso ongelma. Se voi olla, että Fernandes tekee jopa tänään maalin, ettei syötä, mutta saa nähdä. Toivottavasti ei pääse kentälle, mutta Kaamohan liputtanut jo punaisella kortilla Ronaldo ulos tästä pelistä, että katsotaan jännityksellä. Mutta en toki tuomitse, jokainen saa olla mitä mieltä haluaa. Ja Kaamon kanssa ollaan ihan eri mieltä. Mun mielestä Messi on inhottava pelaaja, mikä pitäisi heti liputtaa ulos. Ja Kaamolla Ronaldossa samanlainen kuva. Ja me hyväksytään se, että me ollaan täysin eri mieltä tässä. Eikä se siitä muutu, että se on sama miten sitä jauhaa, niin molemmat pitää sen oman päänsä kuitenkin. Niin näin se menee. Emil sanoi, toki Espanja on paha, mutta kompasteli jo Cap Verdea vastaan. Englantihan, tai siis Espanja on ennenkin kompastellut noita helppoja maita vastaan. Niinhän monesti käy, kun lähdetään ja meni napit levällään. Sä oot itse ollut puhaltamassa pelissä ja sä tiedät, että jos ennakkosuosikki lähtee napit levällään, niin monesti omassa päässä soi sitten. Kyllähän se nyt ottelutuomarina toi pitäisi tietää, Emeli. Ja silloin kun on tämmöinen pitempi sarja, niin sillä yhdellä pelillä ei ole niin paljon merkitystä. Kuten vähän sama kuin tuo Norja on nyt pelannut aika hyvin, niin se ei kuitenkaan pitemmällä aikajänteellä tule tapahtumaan, että siinä tulee sitten stoppi. Tetmuri sanoi, että onhan Saksakin monesti kompuroinut alkulohkoissa ja silti voittaneet mestaran. Joo, ja Espanja on kompuroinut ja moni muukin, ja Ranskakin on kompuroinut. Mä en muista missä kisoissa, siellä oli nippa-nappa, ne pääsee jatkoon, aika tiukkaa oli ja silti ne voitti sitten, mä en tiedä, onko Brasilia kompuroinut pahasti ja sitten voittanut, onko semmoista ollut. Se ei tule äkkipäätä mieleen, mutta eihän se Brasiliakaan toki aina ole voittanut.
siellä niitä pelaajamateriaali on niin tasasta. Ja Portugalin ongelma on se, että siellä on kaksi tuommoista hyvää pelaajaa, semmoista, jotka on molemmat on kauhea tahto olla joukkueen tähti, niin silloin se on vaikeaa. Mutta toivotaan, että Fernandes nyt saa pelaa yhteen ja syöttelee, niin saisi Portugali tuosta kunnon voiton. Ja sitten se Fernandesin pitäisi ymmärtää se, että Ronaldo jää pois ton jälkeen. Mutta mä en tosin tiedä, minkä ikäinen tuo Fernandes on. Onko sillä vielä peliuraa jäljellä? Emil, se Turukuella paikka löydä Espanjan laulukoori. Ei ole kyllä, Emil. Ei ole. No, Emeli. No. Hei, katsotaan, 28 ääntä tullut tähän äänestykseen. Että onko hyvä, kun viinaa saa tilata ovelle, niin annetaanpa tämä tulos tästä nyt näkyviin sitten. En tiedä, jääkö se näkyviin, kai se jää. Mutta ei se Uruguay kyllä mitään Espanjalle laulukuoro. Nehän puhuu melkein samaa kieltäkin, niin se ei se Uruguay ole semmoista joukkuetta nyt. Miten toi nyt näkynyt tuossa toi äänestys, kun mä laitoin sen loppumaan? Ei se vaan näyttää. No, nyt näkyy. Joo, piti panna toi yksi viesti. Joo. Tää vähän Jyytypä taas temppuli tossa. Eli tuossa oli äänestys, että onko hyvä, kun viinaa saa tilalla ovelle, niin kyllä, ei kuulu turhia askelia. 46%, ei kun juoppapansa 36 ja 18% mielestä viina pitäisi kieltää kokonaan. Teetpuuni sanoo, että Uruguay on heikko porukka, niin munkin mielestä on. Emeli nyt ei ole katsonut yhtään kokoonpanoja ilmeisestikään. En tiedä. Espanjalla on aika hyviä pelaajia, pari kappaletta. Siellä on oikeastaan aika montakin niitä. Ja myöskin tuo Meksikolla on muutama aika hyvä kyllä. Mä jotenkin tykkään tuosta Gugu Chellasta, miten se nyt nimi sanotaankin. Mä tykkään siitä. Se on semmoinen paksu tukka päässä ja se pyörii siellä joka paikassa. Se kanssa juoksee joka paikkaan ja on kyllä hyvä pelaaja. Kukucellako se nimi oli vai Kurucella, mikä se nyt on, miten se nyt sanotaan, en tiedä. Mutta tiedätte kyllä tänne varmasti. Katsotaan muuten tästä, että mikä on toi, näkyisiköhän tuosta jo joukkueen kokoonpano. Tässä voi näkyä aikaisemmin, kun siihen ei pysty sinänsä vaikuttaa. Katsotaan. Portugali, Uzbekistan. Ei, tuossa on kokoonpanot. No niin, täällähän on kokoonpano. Kärjessä on Neto, Ronaldo ja Silva. On muuten kova kärki. No ja molemmat, toi Silvakin on aika hyvä, kun se onnistuu. Keskikentälle mennään Vitinha, Neves ja onhan se Fernandeskin. Sitten on Mendes, Diaz, Veiga ja Sanchelo ja Costa maalissa. Uzbekistanista, niin onko tää ketään tuttuja? Ei tule äkkipäätä mieleen kyllä. Emil, yleisesti paras olisi, ettei tuomarihommissa kattelisi hirveästi etukäteistilanteita. Päivän kunto ratkaisee, mutta välillä kyllä on panoksia pelissä, sitten on tuomarikin oltava tietoinen. Voi läiskyä suuntaan tai toiseen. Niin, se olisi ehkä Emeli paras, kun ei tuomari tietäisi peleistä yhtään mitään joukkueesta. Se olisi ehkä se paras tilanne.
Mutta Ronaldo on kentällä kuitenkin, niin sehän tarkoittaa jo paljon hyvää. Vai mitä Kaamo on mieltä? Ei ole Kaamo laputtanut ulos nyt. Hei, sit vielä Englanti-Kaana on tänään. Perkele, se on melkein katsottava. Englannin joukkoa, kärjessä on Kane. Ja nyt tulee Gordoni kentälle. Mä en tiedä, onko Gordoni ollut aikaisemmin, mutta Gordoni on kyllä kova viilettäjä. Kukas tuosta on muuten jäänyt pois? Onko Saka jäänyt pois vai? Miten se menee? Niin on ennakoidut avauskokoonpanot, joo. Kane olisi kärjessä ja Gordon, Bellingham ja Madueke. Mutta Saka on ainakin pois. Rice ja Anderson tuossa ja puolustuksessa Reilly, Stones, Konsa ja James ja Pitchford on maalissa. Kana on sitten, Auef on kärjessä, se on hyvä pelaaja kyllä jostain, mutta en muista mistä. Semeone on siellä myöskin, onhan silläkin hyviä pelaa, mutta kyllä Englanti vaikuttaa aika hyvältä tuossa. Oliko Katja Gordoni viimeksi tuossa Englannin kokoonpanossa? Jotenkin mulle jäi huomioimatta se, mutta nyt se ainakin on tuossa ja se on kyllä semmoinen kanssa, mikä voi tehdä maaleja, sekin syöttelee aika hyvin. Katja Fernandes on 31, eli iän puolesta pelaa pidemmän kuin Ronaldo. Tokihan voi sitä aina loukkaantua pahastikin. Joo, mutta nuorihan se sitten vielä on. Ai Pete 234 eka aikaa jo pätkää, tein paremmin pystynyt. Kaveri jäi 1,6 sekuntia. Mites Pete, niin et kai sä vaan ole sortunut siellä kihtilääkkeen kanssa rattijuoppouteen siellä pleikkarissa? Mä en tiedä kyllä onko pleikkarissa rajoitusta, ettei saa pelata kihtilääkkeen vaikutuksen alaisena. Mutta joo, sehän voi vaikuttaa jopa parantavasti suoritukseen. Emme saa tuohon pyrkinrautan runnari, mutta välillä voi olla, että olisi hyvä tietoinen, mitä matseissa saattaa tapahtua. Niin, se on vähän kaksipiippunen juttu. Joo, Englanti tänään, mun täytyy se kyllä varmaan katsoa. Pitääköhän tässä väliunet vetästä, että jaksaa katsoa. Kova matsi, ensin tulee Portugali ja sitten 11 Englannin matsi. Oliko se Katjalla se Kane muuten siellä kärjessä? Katsotaan. Eikö se vaan ollut? Perkele, Katjahan pääsee mun edelle, jos on 4. ja mä oon 7. Toki Ronaldo tuo pisteitä, mutta katsotaan, onko sillä tää Kane täällä. Ei oo Katjalla Kane. Mutta Fernandes on. Perkele. No joo. Pokosta. Sillä kyllä oli Kane, mä luulen. Joo, ei ollut. Hei, muuten aika mielenkiintoinen tästä pelistä tulee siinä mielessä, että kun me olemme pelanneet tätä potkuspadiosarjaa, niin kellään ei oikeastaan ole Messiä ollut kärjessä, mikä mun mielestä on aika mielenkiintoista. Onko Kaamo kiinnittänyt huomiota tähän? Mä en tiedä, onko Kaamo täällä mukana. Katsos, mitä toi AC Joulu, onko sillä Kane? Ei ole. Messihän olisi kantanut nyt aika pitkälle, jos sen olisi valinnut tonne ja kapteeniksi ihan parissa pelissä. Niin täällä on Kane. Foch 1993 on Kanen varassa, joo. Joo, tosiaan tuo Espanjan Gugucellas mä puhuin ja sitten on tää Oyarzabal. Mikel Oyarzabal, niin se on kyllä pelannut hyvin. 15 pistettä otti, paljonko Gugucella otti? 10 pistettä, joo. Ja hänellä on tää Kane tosiaan täällä. Hetkinen, eikö täällä ole kellään muu Ronaldo kuin mulla? Mitäs?
Joo, tässä se huomaa tämän asettelun, että FC, tai siis Fernandes on useammalle, mitä on tämä Ronaldo. Eikö tämä nyt kellään mukaan ole Ronaldo muuta kuin mulla? Kuinka pitkälle meidän täytyy kelata täällä? Kane on ja... Täällä on sentään web-hotellimiehellä on Ronaldo ja mulla. En tiedä onko muillakin, mutta aika pitkälle sai kyllä kelata ennen kuin löytyi. Kai nyt korvalla sentään on. Ei, sielläkin on Kanen varassa. Kyllä aika monella on pelit Kanen varassa. Sehän voi toimia. Joo, joku kahdella joukkueella Ronaldo kärjessä. Net sanoo, että moni luulee, että Messi hiipui, kun pelaa Jenkkisarjassa. Niin, kyllä mullakin oli semmoinen käsitys, että se ei ole nyt vedossa, mutta hyvinhän se on pelannut. Sitä ei voi kiistää kyllä. Se on myönnettävä. Mutta tuossa kun katsoo potkupallosarjaa, niin mulla on toi Ronaldo ja sitten oliko se web-hotellimiehellä oli toi. Ai Susakin on 2 vaiheella, alanko tekee kaurakeksiä. Tee ihmeessä, se on kyllä hyvää tänään. Ai. Se sopii tähän päivään kyllä hyvin tuo kaurakeksi. Kate sanoi, tässä on se ero, että tuossa kun yksi päivä sai vielä laitettua vaihdos olevan kentälle, vaikka peli oli pelattu 5 minsaa. Joo, siinä oli joku sellainen juttu. Mä en oikein perehtynyt siihen, mutta toihan ei oikeastaan Katja mulla vaikuta mitään, kun mulla on niin uskomattoman hyvä joukkue, niin mä oon tehnyt vaihdot, niin ei tarvitse siihen koskea sen kummemmin. Joo. Mutta oli siinä joku semmoinen, että pelin aikana voi tehdä niitä muutoksia, mutta en mä tiedä kantaako se sitten mihinkään. Ne pitää olla vaihtokelpoisia pelaajia, eli periaatteessa ilmeisesti saman joukkueen pelaaja, että voi vaihtaa vaihdosta ottaa tilanne. Jos vaikka on Ronaldo ja sitten Fernandes ja toinen on vaihdossa, niin ne pystyy kesken pelin vaihtaa keskenään. Ilmeisesti näin on. Mutta en mä tiedä, onko se hyvä toiminto, koska no joo, en osaa sanoa kyllä. Et siinä saattaa olla nyt semmoinen juttu, en ole kyllä varma siitä, mutta en mä tiedä, onko mulla tarvetta siihen, että se on vähän semmoista, että sekin voi mennä sitten perseelle ja sekin vaihdoksi. Mutta kiva peli-ilta tulee tänään, eli Portugali ja Englannin peli. Et molemmat kiinnostaa. Mulla ei ole kyllä englantilaisia pelaajia yhtään joukkueessa, mutta kyllä mua kiinnostaa siis, varsinkin nyt tuo Gordon on tuo mukana. Niin mä en ole varma, oliko se aikaisemmissa pelissä, mutta onko mä edes kattonut vielä Englannin peliä? Mä en ole ihan varma kyllä. Ainakaan kokonaan. No yöaikaiset on vähän jäänyt kyllä.
Englannin pelikin alkaa aika myöhään, mutta kyllä mä varmaan ekan puolia ja ainakin jaksan katsoa. Saan nyt katsoa. Saan nyt nähdä sitten. Morjes vaan Jokisomppa. Mitä siellä oli Jokisamppa ollut tilanne siellä Tuurin huvipuistossa, kun siellä oli jäänyt laite pysähtynyt kesken liikkeen ja oli palokunta käynyt tyhjentämässä laitteen. Se oli ilmeisesti Seiterän huvipuiston vehkeitä. Mä en kyllä tiedä mikä laite se oli, mutta se on kuitenkin, että se on niin kuin pienemmille lapsille ilmeisesti tehty se huvipuisto, niin onhan se varmaan ollut aika jäätävä kokemus. Toki siinähän me ollaan taas tilanteessa, että Keskisellä oli se rattijuopousjuttu, millä sai mainosta tuolle kaupalle, mutta ei ole avioeroon nyt ollut riisiä. Mutta tostahan saa Keskinen taas uutta mainostavaa, näin se menee. Koska ei silloin väliin mitä puhutaan, pääasia, että puhutaan, näin se vaan on. Katsotaan löytyisikö tämä. No niin, tässä. Huvipuistolaite jumitui Tuurissa Keskisen kyläkaupalla. Ihmiset saatu pelastettua. Jumissa oli kaikkiaan 16 henkilöä. Pelastuslaitos kerrotaan, että 1,5 tunnin sisällä kaikki oli saatu pois laitteista. Eli tuossa kun näyttää, onko se tämmöinen Hawaii-laite. Eli se on semmoinen, kun pyörii näin vaan menee. Mikähän se oli Särkänniemessä nimeltään? Sitä ei enää siellä olekaan. 5 metrin korkeudessa jumissa, ei ollut varsinaista vaaratilannetta. Suinti oli kerännyt kokeilla havelaitetta itse pari tuntia aikaisemmin. Tunnelma oli rauhallinen. Joo. Huvipuistolaite jäi jumiin Linnanmäellä 18.6. Ukko Vuoristorata jäi jumiin 15.5. Pelastuslaitos pelasti 14 ihmistä 30 metrin korkeudessa Kouvolassa 8.6. Eli aika useinhan noin jää jumiin siis. Jokisampa sanoi, että sitten oli joku Porsche-kuski, joka kaasutteli kylille ja siinä oli Tuuriin päin vähän matkaa kaiteeseen auto ja auto peräkurtussa. Porsche-kuski tuskin enää leveilee autolla. Porsche-kuski, niin. niin. Mutta aika paljon siis tänä kesänä on noita jumituksia ollut tuolla, että onneksi mulla ei ole kiinnostusta noihin laitteisiin. Mä muistan aikoinaan Linnanmäellä tuli ihan tarpeeksi niissä käytyä silloin nuorempana. Niin tarpeeksi. Mutta on niissä kyllä käyty silloin aikoinaan ihan silleen, että ei ne nyt silleen kiinni. Vuoristorata se puine on kyllä ihan kiva, mutta toisaalta sitä miettii koko ajan, että milloin tämä romahtaa. Se on se suurin jännitys tuossa Linnanmäen vuoristoradassa. Vanha puinen vuoristorata, että milloin se romahtaa. Ja sitten oli tuolla Powerparkissa oli vähän vastaava kanssa, semmoinen puinen rotisko siellä. Toki uudempi kuin Linnanmäellä, mutta kuitenkin. Kyllä se puujuttu siinä aina arvelottaa.
Katisat se on varmaan karseita, missä ollaan pää alaspäin ja sitten jumiin. Sellainenkin oli vähän aikaa sitten. Niin, no tuossa on joo. Tuossa on esimerkiksi X on tuossa Tampereella, niin kyllä mä sanoisin näin, kun se X jää väärään suuntaan sinne ylös, niin jos siitä joutuu pelastuslaite ottaa ihmisen, niin on se aikamoinen homma. Jos mietit vaikka, että jos ihminen painaa 100 kiloa ja se pitää pudottaa siihen pelastuslaitoksen siihen koriin, niin kyllähän siinä on alasottajia hommaa ja sitten sillä itse henkilöllä, ettei ole niskat nurin, kun sieltä tulee, että ei se kyllä varmaan mikään mukava juttu ole. Niissähän täytyy olla sillä tavalla, että jokaisen korin voi erikseen avata, koska mietipä nyt, kun pelastuslaitos tulee paikalle ja avaa siitä sen yhden korin, niin vierestä aukeaa toinen kori samalla aikaa, niin siellä on vähän niin kuin tyhjän päällä. Jokisapposot poltteli kumia kylillä ennen onnettomuutta sitten. Niin, se on monesti näin, että se johtaa sitten turmioon. Jokisavot itse en oikein laitteessa, mutta Tuurin Tivolissä pelalleen Kouta ja muita pelejä vähän. Joo. Mä olen käynyt siinä kummitusjunassa joskus ja no joo, kummitusjuna. No joo. No, mä oon käynyt Tuurissa kummitusjunassa. Oho. Tässä rupeaa aurinko taas olemaan siinä mallissa, että tästä täytyy kohta ottaa kävelyllä, että saa vähän aurinkoa. Tämän päivän auringot vielä otettu pois kuleksimasta niin sanottua. Mutta katsotaan, olisiko tuo ilma. Tuossa aamupäivällä tuuli kyllä aika lailla, että olisiko se tuuli jo laantunut, että pääsisi tuossa pienen auringon säteet ottaa ennen. Eihän tässä ole enää kuin 4,5 tuntia tuohon otteluun, että siinä olisi muutama tunni, voisi ottaa vähän aurinkoa vielä. Ja huomenna ajattelin käydä kokeilemaan, mä ostin uuden kuulan, niin ajattelin käydä kokeilemaan, miten kuula lentää. Ja voin sanoa, että ei se kovin kummallisesti lennä, mutta käyn silti kokeilemassa. Katsotaan nyt, että miten sitten menee. Se on kyllä niin vaikea ennakoida kanssa, että Jokisamppa sanoi, mitäs mieltä olet, kun kaikki laitteet käyttää nykyään nettiä ja sovelluksia on pirusti? Se on hyvin iso rasite kyllä, että sama mitä teet, niin lataa sovellus ja. Onhan niin, puhelinsovellukset on kyllä tämä internetin syöpä, sanoisin näin. Ja toinen on se, kun käytät puhelinta, niin koko ajan hyväksyy evästeitä, koko ajan jatkuvasti. Vaikka laitat et kiellä, niin seuraava kerran taas, että hyväksy nyt evästeet. Ja se on kyllä järkyttävää. Eli tämmöinen niin kuin entisaikaan, kun tuli tämä netti, niin se oli aika vaivaton, nykypäivän ei ole. Jokisama WhatsApp ainut oikeasti puhelimen. Jouduthan se käyttää pankkisovelluksia ja tällaisia. Mobiilisovellus, ne on sinänsä kyllä mun mielestä ihan hyvä tuo pankkisovellus, että se helpottaa elämää. Ei tarvitse tunnuslukuja etsiä ja niitä. Järjen ääni seuraa kotimaista jalkapallon liigaa. No joo, mikä siinä? Jokisat selaimen koen käyttö parempaa ja sovelluksesta huuda ilmoituksia silloin. Ja siis mä tein tuossa taas, että mä päivitin ton puhelimen, niin tuli ties kuinka monta uutta sovellusta puhelimeen. Piti erikseen kaikki poistaa, että kaiken näköisiä typeriä pelejä ja muita. Niin kyllä mä mietin vaan, että puhelimen päivitit, sä luulet, että se korjaa jotenkin niitä juttuja. Siinäkin oli, että valokuvat antavat paremman tuloksen ja muuta. Mutta todellisuus on se, että tuli tämmöisiä kaikkea mainospaskaa täyteen. Kaikki piti erikseen poistaa. Eli aika epämiellyttävää oli toi kyllä.
Joo, mä katsoin, että Temu-paketti on tulossa, että joku päivä tulee taas Temu-paketti. Temu-paketti, ja mä en nyt siitäkään ota videoa. Siinä on vähän semmoista tavaraa, mikä ei ole semmoista niinku videonin arvoista niin sanotusti. Vaikka ihan hyvä tavaraa, mutta ei ne kiinnosta ketään, ne jutut. Jokin sanoi, että Snapchatissa häijyyn kanssa tulee turhan paljon sinnekin. Eikö Snapchatista häivyin kanssa, kun tulee turhan paljon sinnekin? Joo. Mä en tiedä kyllä, onko tuossa mun tulevassa paketissa mitään kattomisen arvoista. Ei ehkä ole. Ei jaksa nähdä vaivaa kuvailla. Se on vähän noissa sovelluksissa, jos joku semmoinen, mitä aktiivisesti käyttää, mutta turhat sovellukset, puhelin onhan niitä täynnä. Ja mä en oikein ymmärrä, tai mä ymmärrän toki sen, mutta en hyväksy sitä, että kun päivität puhelimen, mitkä nuo päivitykset on yleensä vähän niin kuin pakollisia tehdä, niin sieltä tulee sitten ylimääräisiä sovelluksia, kaiken näköisiä puhelimeen täyteen, ja sitten pitää erikseen poistella, niin en mä siitä tykkää. Mites Lexa, iltaa vaan, tykkäätkö sä puhelimen sovelluksissa vai tykkääkö sä Ronaldosta, mikä pelaa tänään kello 8 illalla? Mutta sehän on vasta tiistai, hei. Onko tää muuten ketään kesälomalaisia paikalla? Onko kellään kesäloma menossa? Vai alkaako vasta heinäkuussa? Jokisamppa sanoi, että Googlen vakiosovelluksia on kanssa turhiakin. On niitä paljon muuta. Lexalla on lomat. No niin. Nyt on oikeastaan ollut Lexa ihan hyvät ilmat, että aurinko on paistanut, mutta ei ollut liian kuuma. Että niin ei ole semmoista niin läkähdyttävää hellettä ollut. Jokisamppa meinaa suihkussa käydä. Se on ihan suositeltavaa Jokisamppa, suihkus käydä. Itse tulee käytyä melkein päivittäin, että mä kyllä käyn ehkä vähän liikaa, mutta mitä nyt elämässä ei tee liikaa? Eli sama mitä me tehdään aina liikaa tai liian vähän. Eihän meillä ole missään tasapainoa, ei missään asiassa kyllä, ei mullakaan ole. Aina on liikaa tai liian vähän. Katja sanoi, että se oli paha, kun Samsungilla oli yksi epäonnistunut päivitys, piti varoa, että akku vaan loput. Muuten puhelin saattoi tyhjentyä, ennen kuin tuli se korjaava päivitys. Joo. Jokisamppa on nollasoppari töissä, alkaa 6.7. 5 viikon loman tuuraus. Okei. No se on hyvä ajella, kun on kesäiset ilmat, niin se on oikein. Kyllä se toista on kuin talvella. Että niin kuin mäkin olen ajanut nyt aika paljon noita kaikennäköisiä pikkuteitä, niin kyllä ne talvella on oikeasti aika inhottavia ajaa, mutta kesällä ne on kiva päästellä menemään. Lexa on laihtunut loman aikana 7-8 kiloa. No kauanko sulla on loma kestänyt, Lexa? Paljonko on loma kestänyt? Ja sehän on, Lexa, semmoinenkin juttu, että jos ihminen on, sanotaanko, tuhdissa kunnossa, niin se riittää, kun istuu sohvalla, niin palaa kaloreita. Pelkällä sohvalla istumalla pystyy polttamaan kaloreita. 2 päivää ja 7-8 kiloa. Nyt Lexa, teet tuosta julkisen sun dietistä, niin kaikki innostuu ottamaan Lexan dieetti.
2 päivää ja 8 kiloa, 4 kiloa per päivä Lexan dietille. Siihen ei pysty edes Eemeli tuommoiseen painonpudotukseen. Jokin sanoi, että mulle yksi Erkon poika sanoi turhaksi koneita, kun on puhelimet, jossa netti, mutta olen eri mieltä, koska kone on pääasiallinen nettilaite ja puhelinyhteyden pito. Niin, se on vähän, miten sen ottaa. Onhan tuossa, mun mielestä on hyvin puhelimessa noissa sovellukset, että jossain pystyt puhelimen varaa vaikka kuntosali yksittäisen käynnin, varsinkin tuolla kun liikkuu noissa maakunnissa, kun tekee mieli salille, niin voi mennä paikalliselle salille puhelimelle, napata vuoro sinne ja mennä sinne. Mun mielestä on hyvä ja sitten paljon tuommoisia muita toimintoja, mitkä puhelimella onnistuu aika näppärästi. Eli siinä mielessä se ei ollenkaan huono kyllä. Että kyllä se monissa asioissa myöskin edesauttaa tätä. Ja sama kun miettii näitä säitä ja tämmöisiä, jos katsoo, niin puhelimen näkee hetkessä ja tekoäly on aika huima kyllä. Huima kyllä, että siltä voi kysellä tuossa niin pikaisesti jotain, mutta kyllä se useasti vastaa kanssa ensin väärin. Mun mielestä toi tekoäly, mä nyt viimeksi annoin palautetta, kun se antoi mulle, en muista mitä mä kysyin siltä, niin se antoi mulle vastauksen ja mä sanoin, että ei pidä paikkaansa, sitten se korjasi. Eli se antoi ensin väärän vastauksen. Eli tekoälyllä on semmoinen juttu, että se haluaa miellyttää kysyjää. Se antaa jonkun ensimmäisen vastauksen. Sitten sanoo, pitääkö paikkaansa. Sitten se hakee, anteeksi, oli väärä vastaus. Aika usein teki tuommoista. Ensimmäinen vastaus tekoälyllä on väärä. Ja viimeksi mä kysyin, kun jotain, niin mä sanoin, että varmistatko tämän tiedon vielä, niin se sitten varmisti, mutta Katja sanoi, että olihan Ruotsissa tutkijat nuorison tietokoneen käyttötaidot alkeellisia, varmaan juuri sen takia, kun kännykkää räplätään koko ajan. Joo, niinhän se on Suomessakin, kännykkähän se on se juttu. Ei varmaan jos meet vaikka tuonne kouluun, sanotaanko yläasteen ensimmäiselle meet ja näytät niille tietokoneen, niin ne ei välttämättä osaa sitä käyttää ollenkaan. Tai no ehkä nyt 7 osataan, mutta jossain 4. luokalla, jos ei koulussa ole ollut tietotekniikkatunti, niin ne ei puolet ne osaa käyttää kyllä kuin heinää vaan, mutta tietokone on ylivoimainen vastus sitten heille. Et näinhän se kyllä menee. Eli eihän noita oikeastaan ne, jotka on sitten innostunut pelaamisesta, ne toki pelaa tietokoneella, mutta tämmöiset normikäyttäjät, niin nehän pelaa näillä kännyköillä. Se alkaa, jos noissa lasten peleistä ja ohjelmissa katsotaan kännykällä ja niin edespäin. Kännykän kanssa mennään nukkumaan, Katja. Eli mennään sänkyyn ja otetaan kännykkä kainaloon ja mennään nukkumaan. Maailma on muuttunut. En olisi kyllä uskonut 10 vuotta sitten. Olisiko Lexa uskonut? Et nuorempi polvi ei ota mitään tedikarhua tai maitopulloa kainaloon, vaan ne ottaa tuon kännykän kainaloon, kun menee nukkumaan. Mutta maailma on muuttunut, hyväksyn toki, ei se multa ole pois. Niin Gemini on sun puhelin, mutta Gemini on ihan hyvä. Sillä tekee hyvät kuvakkeet. Kokeilepa jokin saappa tehdä semmoinen juttu, että pyydä Gemini tekee sulle aloituskuva tuohon sun lähetykseen. Tekee yllättävän hyviä kyllä. Ja toki jälkikäteenkin pystyy tekemään noita kuvakkeita. Kun laittaa sen, kun sulla on se YouTubessa se kuvake siellä, siitä alta vaan, että tee toinen vaihtoehto, niin se tekee sulle pari uutta vaihtoehtoa, aloituskuvia. Kyllä tuo Gemini tekee aika hyviä, sitten tuo YouTubekin. Että mä en tiedä, käyttääkö tuo YouTube Gemini sitten, tai mitä se käyttää. Periaatteessa tuo Gemini käyttää nanobananaa. Kun mä tein tämän aloituskuvan, ja se ei ollut ihan semmoinen, kun mä halusin, mä pyysin pari kertaa muutosta, mä sitten sanon, kun mä sanoin, että et näköjään osaa muuttaa. Ja teen nyt semmoinen kuva, kun mä pyysin, niin tämä Gemini tekoäly vaihto nanobananiin, se näkyy siinä ylhäällä. Eli kun ei itse selvinnyt, niin se haki toisen ohjelman siihen. Eli aika mielenkiintoista. Tekoäly haki apua, kun ei onnistunut kuvan teossa. Katsotaan, se on vain paha jatkoa varten, kun kaikissa duuneissa tarvitaan tietokonetta. Joo, se voi olla näin.
Mutta kiinteistövälittäjä ei kyllä tarvitse, se selvii puhelimella. Tai voi olla, että se on, no joo, en tiedä. Kati Jokisampo sanoi, en olisi uskonut että mäkään, että tämä mun siskonpoika osasi laittaa YouTube-videon päälle ennen kuin oppii edes puhuu. Se on hurjaa kyllä. voi saamari. Se on kyllä jo hurjaa. Olisi täällä muuten yläpeukkuja. Katsotaanpa Setilalle. Onko päästy 20? 18, aika lähelle 20. 2 tunnin lähetys. Että se on kyllä ihan hyvä määrä. Kiitos kaikille, jotka ovat yläpeukuttanut ja jotka ette ole, niin vielä kerkeää. Mutta kohta mun on lähettävä kyllä tuota auringosta nauttia. Että morjesta vaan, mode. Kohtaan täytyy tästä lähteä nauttimaan auringosta. Että tässä on pari tuntia kohta höpötetty. Ja mitäs mode sanot, monta maalia Ronaldo tekee tänään? Jokison tabletteja käytettiin jo 1-2-vuotiaana. On se kyllä liian aikaisin mun mielestä. Että kyllä mun mielestä lapsuus pitäisi ensin elää. Että kyllä itsellä loppupeleissä on, kato mode on samoin linjoilla 2 kappaletta. Että kyllä mä oon sitä mieltä, että itselläkin oli lapsuus, että tuli ihmeteltyä naapurin lehmää ja sikoja ja kanoja ja tuli ongittua ja linnunpesillä käytyä ja muuta, että ei ollut kyllä tietokoneita, ei ollut edes telkkaria silloin alkuaikoina. Telkkarikin tuli joskus 60-luvun puolivälissä. Ja en sielläkään mitään muuta katsomista silloin ollut kuin tietysti hinku ja vinku ja urheilu. Ei urheilu, vaan toi siis mäkihypyt ja euroviisut, joo. Mutta joo, siinähän se on, että tuli paljon niin kuin ulkona oltua ja just tosiaan niin kuin navetoissa näki lehmiä ja mitä niiden kanssa toimittiin ja sitten sikoloita oli ja sitten näkyi myöskin, miten rotat oli betoniin järsinyt reikää tuonne viljavarastoon ja kaikki tämmöisiä mielenkiintoisia. Ja sitten polkupyörällä tuli harjoiteltua, ajettua semmoiseen hemmetimoiseen nokkospuskaan ja tietysti ilman paitaa. Että kyllä oli pattia täynnä silloin. Mutta tietenkään ei voinut itkeä, kun oli Pohjanmaalla, niin itkuhan ei kuulunut siihen kuvioon ollenkaan. Et piti vaan purra hammasta. Ei se ihme, että ne harvat hampaat, kun on pentuneet, joutunut niin paljon pureen hammasta, niin siinä on vähän kärsinyt hammaskalusta. No joo. Mutta tosiaan maitoautot liikkui silloin ja tonkat oli niissä maitokojuissa ja meilläkin oli mehiläisiä ja minkkejä. Mehiläisistä otettiin hunajaa ja minkeistä otettiin sitten jotain muuta ja niin edespäin. Lemmikkivariksia oli useampikin ja vuosien saatossa. Ja kyllä se lapsuus oli vain erilaista. Talvella sitten niin tuli sinne pellolle kaivettua sinne, kun oli semmoinen tietynlainen ilma, että oli hankikanto, niin sinne tuli kaivettua luolat sinne hangen sisään ja niin edespäin. Että ei näin nykyajan pennut paljon tuommoista kyllä varmaan tehneet. Just niin kuin sanoit, että niillä on se tabletti pienestä pitäen kädessä ja sitten halutaan kännykkää ja älykännykkää ja niin edespäin. Että kyllä siinä jotain jää elämättä. Kyllä te tiedätte jokainen, jotka Katjakin muistaa vielä sen, kun käveltiin jonnekin vaikka uimarannalle jotain semmoista kinttupolkua pitkin tai traktoritietä. Ja siinä matkalla kun meni, niin siellä oli joku lintu tai joku muu päättänyt päivänsä, niin siitä tuli se tietty haju, kun oli yleensä siinä matkalla ja niin edespäin. Sitten meni uimarannalle ja vesi oli kylmää ja ranta kivistä, mutta se oli kivaa kuitenkin. Ja tuntuu, että silloin kun oli pentuna, niin näitä hyttysiä parmoikaan ollut juurikaan, että en mä muista edes, että olisi niistä ollut mitään ongelmaa. Nykypäivänä kun ne ajat autolla ja pysähdyt tien viereen hetkeksi toimittaa tarpeita, niin on pää täynnä paarmoja ja hyttysiä. Että jotenkin se maailma on siinäkin suhteessa muuttunut. Onko niitä enemmän kuin ennen oli, en tiedä. Mutta jotenkin tuntuu, että niitä on kyllä. Että miten ne joka ainoaseen tien
tien paikkaa, missä on vähän bussipysäkkiä tai muuta, niin löytääkin tiensä sinne, en tiedä. Tai ei tarvitse bussipysäkki, joku levähdyspaikka, pysähdyspaikka, niin. Jokisamppa käytti konetta ja nettiä vasta yläasteella. Niin, Jokisamppa oli kaverien kanssa pihalla, vaikka käytettiin nettiä. Me se juteltiin koneella ja sovittiin, minne mennään ja mitä tehdään. Se on muuten mielenkiintoinen juttu toikin, kun mä mietin, kun entisaikaan kun oli kakara, niin miten kaikki osaskin saman aikaan aina jonkin määrättyyn paikkaan mennä ilman mitään sopimuksia ja puhelimia. Joskus kyllä tuli käyty oven takana hakemassa, että lähdekö tuonne ulos ja niin edespäin, mutta aika usein porukka osasi hakeutua määrättyihin paikkoihin määrättynä aikana. En tiedä mikä sekin oli sitten. Katti, sä kärpäsiä on kanssa aika paljon. Joo. Onko nämä ilmastonmuutos sitten, hyväksytäänkö me se kohta? Mun mielestä entisaikaan ei näin paljon kyllä ollut. Saulis Leik kysyy, mikä oli runnarin eka matkapuhelin? Mulla on siis, Sauli, ollut NMT-aikana ensimmäinen matkapuhelin, eli silloin kun oli NMT vielä. Eli se oli Soneran kautta NMT, se oli Motorola. Ja se oli semmoinen Motorola, mikä taittui tälleen. Niitähän tuli sitten myöhemmin muillekin merkeille. Motorola oli se taittuva puhelin, vähän niin kuin Ericsson tuli myöhemmin. Niin se oli NMT-aikoina, se oli mun ensimmäinen matkapuhelin, NMT Motorola. Ja se oli joskus silloin, mitä aikaa se muuten olisi ollut? 90-luvun alkuun varmaan joskus siinä. Vai oliko se aikaisemmin jo? Mutta joo, se oli siitä mielenkiintoinen se NMT, että kun mä ajoin esimerkiksi autolla menee ja sitten joku soitti, mä puhuin, niin se katkoi kyllä koko ajan. Mutta jos sillä oli pysähdyksissä jossain, niin sillä pystyi kyllä jonkun verran puhumaan, mutta ei voi verrata nykypäivään niin ollenkaan. Ja sitten ensimmäinen netti oli tämmöinen matka, niin mulla oli aikoinaan DNAlla tuli semmoinen puhelimeen matkanetti, mikä eihän siinä pystynyt tietoa siirtämään juuri ollenkaan, mutta kuitenkin semmoinen oli sitten. Ja mulla oli sitten testi aikoinaan, että mä tein kotisivut ja mä laitoin sinne koodin. Ja sitten mä kävin DNA siinä puhelimella siinä kylällä ja otin kuvan ja lähetin sen kuvan määrättyyn osoitteeseen, niin sitten se näkyi mun kotisivuilla. Et periaatteessa oli vähän niin kuin tämä YouTuben esiaste, silloin DNA teki aikoinaan tämmöistä. Mutta siinäkin oli se kuvan koko, oli muutama sekunti pystyi tekemään videokin. Ja sitten se lähetti ja se näkyy kyllä siellä kotisivuilla sitten, mutta latautuminen kesti pirun kauan. Jokisampalla oli Nokia 3310. Katilla oli raahattava ennen puhelin, eka kännykkä oli Nokia 2110. Joo, se oli se entisajan juppilaite. Katilla tietokone oli mikromikko ja siellä modem oli kyllä hurjat siirtonopeudet. 1383 eka oli Motorola Microtech Classic 2, ehkä vuonna 1999 noin 7000 markkaa. Joo, mulla oli se Motorola kyllä paljon halvempi, se oli niin kuin jo käytettynä, kun mä ostin sen, että se ei ollut kyllä kovin kallis. Kyllä se muutama satasen maksoi silloinkin, mutta ei ihan tuhansissa ollut. En tiedä paljonko se ollut uutena. Mutta semmoinen oli aikoinaan, mutta ei se kyllä noin kallis ollut. Se oli muutama satasen se markoista jos maksaa, mutta se oli käytetty kyllä. Ja olihan se kiva. Ajo autolla, niin puhelin soi. Toki ei siinä vauhdissa pystynyt oikein puhumaan mitään. Se katkaisi melkein heti, mutta jos pysähtyi, niin pystyi kyllä puhumaan. Ja mä en muista, mitä ne maksoi sitten ne soittamisetkin lankapuhelin. Nehän maksoi ihan maltaita.
Eli lyhyt puhelu johonkin virastoon ei kannattanut kyllä jonottaa, mutta silloin ne jonotusajatkaan virasto ei ollut tämmöisiä kuin nyt, että entisaikaanhan virastoon pääsi melkein heti. Siellä oli työntekijöitä, nykypäivänä ei pääsekään. Mutta se oli semmoinen taittuva NMT. Sitten jos mennään GSM-aikaan, niin mikä mulla on eka ollut sitten? Olisiko se kuitenkin ollut tämmöinen, mä en usko, että mulla on 1110 ollut, että mä en jotenkin ole Nokia-ihmisiä ollut silloin. Tai on tietysti ollut, olihan mun se Nokian 2110 joskus myöhemmin, mutta mikähän sitä ennen mulla mahtoi olla? Tai on tietysti ollut useampikin, mutta en muista. Katilla oli kaikki nuo käytä ja olisi uutena maksanut maltaita. Joo, mulla oli sama juttu, mutta se Nokia 2110 taisin ostaa kyllä uutena, mutta sekin oli silloin jo vanha puhelin, eli mä näin sen kerran yhdessä ravintolassa oltiin ja yhdellä kaverilla oli se, ja se oli niin reteen näköistä, se oli pieni puhelu ja se veti vaan antennia ja höpötti ja tippukin monta kertaa, ei se mennyt miksikään. Ja mulla oli silloin joku varmaan Nokian puhelin. Olisiko se kuitenkin ollut 1110? En ole kyllä varma. Sitten oli niitä Doro-puhelimia, mitä näitä oli. Mulla oli muuten joku semmoinen halpis puhelin myöskin, mikä oli, oliko se just Doro vai mikä hitto se oli. Mutta mulla ei ollut se, mikä oli papparaisille semmoinen iso näytöllä, vaan ei ollut, tuo oli senioripuhelin toi Doro, ei ollut se. Mikähän puhelin, muistatteko aikoinaan oli semmoinen halpis puhelin? Se mulla oli jossain vaiheessa. Yseri-puhelimet, olisiko se tossa? Toi on muuten sen näköinen, mikä mulla on ollut tämä. Mikä tämä nyt on? Nokia 5110. 97, ei se kyllä se voi olla. Toisen matopelin. Nokia 5110 matopeli. On mulla toikin ollut, mutta ei se eka kyllä GSM ollut. Ysi tuli 0. Onko se kuitenkin ollut toi 5110, että 3210 ja 3310 oli 2000. Kyllä se on muuten tainnut olla toi Nokian 5110 ja mato. Milloin toi GSM muuten tulikin markkinoille? Katsotaan vielä 80-luku tuosta, jos sieltä löytyisi paremminkin, en tiedä. En kyllä muista näiden nimiä. Varmaan toi Nokia 5110 mulla on ollut. Mä luulisin näin. Oliko se eka GSM? Sitten mulla oli tommonen taittopuhelin. Nokiahan se on väkisin ollut. Joo, tuo Nokian banaanipuhelin, se mulla oli ja banaanipuhelin. Vittu kun tulee mainoksia niin perkeleesti.
Joo, toi tuli ainakin 5110, 2110 ja Nokia Banaanipuhelin. Ne on mulla kyllä ollut. Joo, Nokia 8110 96 julkaistu matkapuhelin. Tämä on vanhempi kuin nuo äskeiset. GSM 900 käyttöverkko. Eli toi banaanipuhelin mulla on ollut kyllä. Siinä oli joku hieno ominaisuus, mä en enää muista mikä. Mikähän toi nyt sitten? Eipä näitä muista, näitä on niin helvetisti näitä malleja. Mutta joo, ei kai tässä mitään. Tässä meni taas puoli tuntia, että heilahti. Munhan piti lähteä tuonne nauttimaan auringosta, kun siitä pystyy nauttimaan. Ja meni tässä nyt taas 2 tuntia, melkein 2 tuntia 15 minuuttia. Ja niin tämä meni kivasti. 4 tunnin päästä ihailemme Ronaldon maaleja. Kaamon kanssa yhdessä. Ihailemme tietysti eri paikassa, mutta joo. Mutta tämä on tämmöistä. Kiitos kaikille ja mukavaa päivän jatkoa ja viikon jatkoa. Ja palataan sitten joku päivä taas asiaan. Kiitos ja moi.